Tervetuloa takaisin Propagastiin. Anyways, tervetuloa Propagastiin. Mä oon sun hostis tänään, mun nimi on Stember. Mä oon niin hyvä. Mä oon opiskellut nyt yleissivistys noin 10 vuotta. Mä pystyn puhumaan tästä aiheesta, koska mä oon nukkumisajan ja unilaadun ekspertti. Mä oon myös amatöörifilosofisti, jos kukaan haluaisi tätä infoa. Mä puhun tänään tän hiton Aje ja Nakon kanssa täällä. Ai, haluatko sä kertoa tästä vähän? Terve. Mä oon tosiaan Aje. Mä tuun Suomen koulusta tänne puhumaan. Mä oon opiskellut nukkumista viimeisimmät 5 vuotta ja sen lisäksi monia muita tieteenaloja, kuten filosofiaa. Okei, kiitti. Okei, haluatko sä kertoa itsestäsi jotakin Veeti? Tarkoitatko Nakko? Joo. Ja mä oon ammattilaisidiotti Suomesta selkeästi. On harjoitellut nukkumisen taidetta jo 16 vuotta. Nukun kun tukki, en herää herätykseen. Mä tiedän tän Veeti. Tässä on sit taas aika monta hauskaa tarinaa. Eiks me kerran säädetty Veetille 3 kellolta aamuherätys ja se ei vaan herännyt siihen jotenkin? Joo, Stemmere. Eiks me olla tehty tää kohdesti? Siis Veeti, mä oon kertonut tän tarinan sulle 10 kertaa. Me ollaan tehty niin monen... Sehän loppui siihen... Me ollaan tehty joku 2 Veetille. Me ollaan säädetty se herätys kello 3 aamulla. Se ei oo vaan herännyt tähän. Mitä? Miks mä... Stember, Aje ja Veeti, mikä asia tässä on? Ei tässä oo mitään järkeä! Mä lupaan se vaan roll offaa hankkeesta. Mä oon pahoillani, mä yritän lopettaa. Joo, mun roll offaa teidänkin nimet, mutta mä yritän sitä vastaan, että... Mä oon pahoillani. Eiks sä oikeesti Veeti Eiks sä oikeesti Nakko herännyt tähän kertaakaan? Siis... Minä siihen heräsin sit lopulta. Me mentiin sinne jonnekin partioreihin. Siis joo, se oli ollut 2 viikkoa about Nakolla. Nakko ei ollut vissiin kertaakaan herännyt se, kun se oli 3 aamuyöllä. Ja noin 2 viikkoa. Pari viikkoa herätys päällä, mut se ei joo, se soi niinku joka yö varmaan kuin 2 tunnin ajan about, koska ei se niinku ihan heti lopu. Tällä kertaa joku viikko myöhemmin oltiin Ajen kanssa samassa partioleirissä. Ja sit se samassa paikassa nukuttiin, niin se heräsi siihen omaan... Joo, kun se soi sun tyynyn alla, se herätys. Mä heräsin siihen. Oh my god. Niin Veeti, eikö sulla joku oma systeemi tälle sun heräämiselle, mitä sä oikeesti heräät? Niin Nakko, eikö sulla joku oma systeemi, että sä oikeesti heräät näihin herätyksiin? Okei, siis... Mulla on niinku ne... Katsotaan, mulla on nyt 3 eri herätyslaitetta, jos kaikissa on about 3-5 herätystä. Aha, niinku... Onks sulla mitä? Okei, eli mulla on mun puhelin. Sitten mulla on mun smartwatch, tässä on, mä en tiedä mikä brändi tää on. Ja sitten mulla on tämmönen fyysinen herätyskello niinku objektina. Herättääks ne kaikki äänellä vai onks niissä niinku eri mekanismeja? Tässä herätyskellossa on oikeesti gimmickki, se on ne flashbangaa mut joka aamu, se laittaa kauhean kirkkaan valon suoraan mun silmiin. Ei hitto. Ne vaan tietää, että sä siis katot sitä. Pepellehän hommattiin sellainen flashbangi herätyskello ja se ei toiminut niinku yhtään. Se oli kai hiton kallis, oli joku 200 €. Se oli mun äitin vanha, tää oli ihan ilmanen. Niin Veeti, eikö sulla semmonen systeemi sun puhelimessa, että sulla on joku 500 semmos herätys niinku joka puolen minuutin välein? Ja mä tiedän, koska siinä on se niinku snooze-buttoni, mut en mä koskaan paina sitä, koska en mä haluu. Suljeeko sä vaan sen? Mä nukkuu. Joo, mä suljen sen joka kerta. Snooze on huono tapa, sitten vaan pistät sen herätyksen kokonaan pois. Joo. Joo. Ja se on vähän kidutus, joutuu herätä 10 kertaa sen sijaan, että heräis kerran. No joo. Tuntuu, että kovin moni ei nauti heräämisestä. Ai eikö sullakin ole niinku uniikka tapa heräämiseen myös? Joo, siis okei, no nykyään mä käytän herätyskelloa. Mä kyllä usein herään ennen, kun se kerkee soida, mutta se on niinku backup. Inne hitto mulla ei ollut, mä vaan luotin siihen, että mä heräsin tai kun tuo turska tuli herättämään, mut se toimii niinku koko peruskoulun. En mitään myöhästynyt joku puolesta. Tuliko siitä liikaa myöhästymistä lukiossa, niin oli pakko pistää herätyskello päälle? Joo, lukiossa ei viittynyt enää. Sit mä vaan laitoin. Joo. Mulla on itekin tämmönen hito omituinen heräämismekanismi. Mulla on semmonen matikkasovellus, mikä kanssa mun pitää säätää. Mun pitää ihan mahottomia matikkavastauksia, koska sit on heti aamulla. Ai mä tiedän, mä kai nähnyt, mutta mä kai on nähnyt miten se toimii.
Joo, se on joskus ihan källi. Mun pitää resettaa sitä puolihereillä, kun se vetää kun joku heitä on 10 minuuttia putkeen vaan. Oi hitto. Se joskus, mä en vieläkään jaksa vaan herätä ne kaikkien mun herätyksiä, niin sit mulla perhe tulee vaan huutaa ja kiroilee, niin siihen yleensä ainakin loppujen lopuksi herää. Ja aika vähän kuussa kaikilla tämmönen oma herätystaktiikka. Se on kyllä ihan... Mä kuulen... Ja... Sähän oot Mä kuulen sun game äänet suli tonne mikin läpi. Siis, kuka kuulee mun game äänet? Veeti, kai. Kuka? Anyways, mennään takas topiikkiin. Oottakaa, mulla on oottakaa. Mä otan tän virtual-kameran pois. Auttako? Tähän teknisiä ongelmia. Onko mulla vaan ne äänet kovalla? Mä saatan olla ihan kumsissa. Ja vähän teknisiä ongelmia tällä nakolla täällä. No, anyways. ei se... Mennäänkö nyt takas aiheeseen, kuule? Palataan aiheeseen, ettei mene ihan hummailuksi. Keskustelun aihe on oikeesti, että miksi kannattais mennä nukkumaan huonolla mielellä? Joo. No me saatetaan myös puhua nukkumisesta, koska se on vähän pieni topikki. Mut siinä on oikeesti aika paljon sisältöä. Se on meinaa... No sä voit varmaan aloittaa itse asiassa, Laurit. Stember. Joo. Mä vaan haluan niinku kertoa, että niinku nukkumisen tärkeys on niinku 1/3 sun elämästä, niin se on totta kai kannattaa hankkia siitä maksimi benefitti. Ymmärrättekö sitä? Ymmärretään, se on... erittäin iso osa elämää ja sit se on niinku, nuni on tärkeetä sulle, se niinku auttaa sua kehittämään aivojas. Sitten se auttaa sun muistiin, se on itse asiassa se mekanismi, miten sä muistat asioita. Joo, sä et muista sitähän mitään. Usein luullaan virheellisesti, että nukkuessa aivot vaan niinku lepää, chillaa, ei tee mitään. Se on oikeasti aika aktiivinen prosessi se nukkuminen. Ne menee erilaiseen töihin kuin miettimiseen. Joo. Ne lopettaa miettimisen, mutta niiden silti pitää tehdä töitä. Se on niinku sydän, se tekee koko ajan töitä. Sen takia jotkut opettajatkin sanoo, että niinku ennen niinku kokeeseen lukemista on niinku huonoin tapa tehdä, että sä luet niinku ne ihan keskiyön asti. Ja sitten ei nuku yhtään. Joo, se on niin, niinku tapa. No kyllä se vähän toimis, koska jos sä beatinnaat sen sun muistiin, siinä on se keissi, että sä et muista sitä pidemmäksi, kun se hikiton kokeen jälkeen. Toisaalta, jos on lukenut niinku myöhään yöhön, niin siitä saattaa tehdä aika paha mieli nukkumaan mennessä. Mikä voi auttaa, niin kuin kohta kuulette. Miksi? Kuinka paljon te itse asiassa yleensä nukutte yöllä? Ihan vaan nopea side remarkki. Ihan vaan off topic. Jos menet jostain liikaa pitkään, mä voin katsoa, että mulla on tää mun kello rekordaa mun nukkumisajat. Okei, no jos sä sanot sitä ikana, niin Aija, haluatko sä aloittaa? Joo, siis mulla se nyt on vähän tällaista epäsäännöllistä tyypillisesti, että kyllä mä yritän nukkua semmoset 8 tuntia ainakin ja yli, mut ei se sit oikeasti käytännössä niin onnistu hirveän usein, että ehkä semmonen tyypillinen unimäärä on semmoset vähän alle 7 tuntia. Se ei riitä mulle, musta tuntuu. Eikö mulla ollut ennen tämmönen asia, että mitä enemmän nukkumista, sitä parempi? Joo. Kyllä sitä pitäisi sit koittaa nukkua enemmän. Joo. Kyllä se helposti joskus lipsahtaa, sitä vaan jättää tekemään. Joo, tuo on ymmärrettävää. Mä yleensä nukun ite noin 8-9 tuntia joka päivä. Mä oon niinku yrittänyt mennä tarkoituksella aikaisin. Mulla oli tosta lukion alussa hirveitä ongelmia, mä nukuin ihan liian vähän, niinku motivaatio laski, mä tunsin sen ite, mä en pystynyt keskittyä yhtään oppitunteihin. Mä olin niinku puoliväsyneisessä. Mä päätin tehdä muutoksen, niin nyt se on ollut paljon parempi. Mut joo. Hienoa joo, sullahan on se, että sä meet 10 nukkumaan ainakin silloin, kun sun isi ei oo Turussa. Se on hyvä. 76 pointsia 100 sleep score, ja mä keskiarvon lukun 7 tuntia 17 minuuttia. 7 tuntia? 7 tuntia 17 minuuttia. Ei te kumpikin nukut niinku 7 tuntia joka päivä. Joo, mä yritän, joskus nukuttuu enemmän, joskus tulee vähän, se on se keskiarvo siitä. Joo. Eka idea oli
tämmöisistä keskusteluista, että mitä omia kokemuksia teillä on tästä nukkumisesta pahalla mielellä ja miten se on parantanut elämää? No siis mä voisin aloittaa ainakin tämmöisellä helpolla ja helposti ymmärrettävällä tapauksella. Usein nimittäin viikonloppuisin sitä tulee pelattua. Counter-Strikea tulee pelattua ja siinähän on silleen, että yleensä haluaa voittaa, mutta sitten joskus ei vaan millään pysty voittaa. Mm-hmm. Ja sitten toista on toisinpäin, että koittaa hävitä ja se on tää erikoistilanne tässä meillä. Eli on ollut sellaisia tapauksia... Normipeleissä sä haluat aina voittaa sen. Nimenomaan. Miksi sä sitten koittaisit hävitä? Eli normaalisti me koitetaan... tarkoituksella halusit pelata erityisen huonosti? Sehän perustuu siihen, että me tiedetään, että on hyvä mennä pahalla mielellä nukkumaan. Ja me ei haluta luovuttaa sitä yritystä hävitä pelissä ennen kuin me hävitään. Koska jos menee nukkumaan hyvällä mielellä silloin kun on voittanut pelin, niin tulee kaikenmoista surkeata roskaa. Sitten tulee kaikkia haittoja. Tää on tällainen niinku ylimielinen itse. Jos menee niinku... Nimenomaan, siis... Hyvä, se on niinku ylimielinen. Niin. Tuleeko ongelmia sitten nukkumisvaiheessa vai heti seuraavana aamuna? Ongelmia tulee joka paikkaan, eli ensinnäkin kun koittaa nukahtaa, niin se on niin hyvä mieli kun on voittanut just, että se asia pyörii mielessä, sitä niinku miettii fiilistelee, että oi hitto kun on niin hyvä kun voitin just, ja sitten ei niinku saa rauhoitettuja aivoja siihen nukkumistilaan, vaan koko ajan miettii sitä, että on niin hyvä kun voitin. Kun taas jos häviää... Luokaa se niin paljon mielihyvää se voittaa aivoihin, se on vaikea rauhoittaa näitä jos yönä. Nimenomaan. Siitähän tässä on itse asiassa kyse. Niin siihen tää ja sitten tietenkin just tosiaan, että kun on hävinnyt pelin, niin ei oo tätä ongelmaa. Ei niinku tuu sitä, että oi vitsi kun voitin, koska ei voittanut. Silleen niinku sitten kun on hävinnyt sen pelin, niin sit on niinku sit ei halua enää miettiä sitä. Sit haluu vaan heti pois siitä tilanteesta, niin helpoin tapa siitä pois on nukkuminen. Haluaa päivän pois sieltä, että saakelen pois täältä mä menen nukkumaan. Joo, mahdollisimman nopeasti vaan nukahtaa. Aivot ymmärtää sen ja sit oikeesti saa usein mahdollisimman nopeasti nukahdettua. Niin. Onko tässä sitten huomisena päivänä yhtään apuja teille omasta mielestä? Onhan niin siinä... Heti kun on päässyt nukkumaan huonon mielen jälkeen seuraavana aamuna, niin herääkö virkeämpänä? Vai heräänkö niinku vieläkin vähän vihasena? Herääminen, musta tuntuu, että se on paljon helpompaa ja se perustuu siihen, että kun on mennyt hyvällä mielellä nukkumaan, niin aivoissa on jäänyt niinku pyörimään ne kaikki hyvän mielen tunteet ja nää. Ja se on häirinnyt sitä nukkumista, sitä unenlaatua. Ja sitten kun on nukkunut huonolaatuiset unet, niin myös herääminen on vaikeampaa, on vähän semmoinen väsynyt olo. Onko silloin väsynyt ja sitten niinku muistaa vähemmän opintoja, niinku mitä on oppinut? Joo. Se on taas siis niinku nukkuminen huonotuilla, se niinku auttaa sitä mieltä prosessoimaan niitä negatiivisia tunteita, jotka kokee siinä häviössä tai ton huonotilalla, joka saattaa johtaa tasapainoisempaan mielentilaa sen niinku heräämisen jälkeen. Mhm. Sitten päivällä on niinku... Jaa. Oletteko te niinku ite tarkoituksella ikinä yrittänyt hankkia tarkoituksella huonoa mielitilaa? Kun te aikaisemmin puhuitte pelaamisesta, niin kun sä pelaat häviämiseen, niin onko siinä ero, jos sä tarkoituksella yrität hävitä, vai sitten, että niinku sä yrität voittaa, mutta silti häviit? Siis sehän on ihan älytön, miten se nyt tilastollisesti on mennyt. Se näyttäisi melkeinpä siltä, että kun yrittää hävitä, niin voittaa paremmin. On usein ollut silleen, että on päätetty, että pelataan niin kauan, kunnes hävitään. Ja siitä on ihan niin kuin rennosti voitettu seuraavat 15 peliä. Onko tää niinku kaverin kanssa yritetty vaan on, just porukalla on yritetty pelata, just niin kuin aikaisemmin mainitsin. Koitetaan tavoitella sitä, että hävitään se peli ja päästään pahalla mielellä nukkumaan. Onko tää niinku erittäin tämmöistä yleistä nuorison keskuudessa? Tää on... Sano vaan väliin. Jos yrittää pelata ja pelata, kunnes se voittaa, niin se on se niin vastakkainen tapahtuma tapahtuu. Eli häviää, ja sit se yksi voittaa. Kaikki se häviö ja yksi voittaa, se ei ole tasapainottu. Se ei tunnu hyvältä. Silloin kun voittaa... Niin joo, mä oon kuullut tästä aikaisemmin, niinku negatiiviset tunteet on vahvempia kuin iloiset.
Niinku jos sä voitat vaikka shakissa, niin silloin sä oot, mä voitin. Se iloisuus ei kestä pitkään. Verrattuna siihen, että jos häviää shakkimatsi, silloin sä oot surullinen pitemmäksi. Kyllä. Mä oon kuullut tästä. Mä oon itse asiassa sitäkin lukenut. Taisi olla viime vuoden tutkimusjulkaisu tästä aiheesta. Joku norjalainen tutkija taisi olla. Se oli ihan hyvä paperi. En tiedä, ootko lukenut samaa, mutta... Mä oon kattonut, mä oon lukassut vähän nopeasti. Joo. Selvitkö vähän tarkemmin, mitä siinä oli? Jotakin siinä just selitettiin siitä, sehän ei varsinaisesti ollut tätä pahalla mielellä nukkumista, vaan just selitti sitä, että kuinka nämä negatiiviset tunnekokemukset eroavat positiivisesti, ne ei ole niinku täysin vastakkaiset, että niissä on eroja niinku laadussakin. Toinen heikompi. Just siinä vahvuudessa heikkoudessa, siinä miten ne niinku vaikuttaa puolia ja toisin. Silleen, että voittamisessa niinku se tunneolo jatkuu uniin, niinku unet on niinku heikompi ja ne ei niinku tunnu yhtä kovaa, mutta sen sijaan kun on vihainen tai huonolla mielellä, se kestää pidempään se huono olo ja se tekee unista niinku syvemmät. No niin, jos mä ajatellaan vähän, että mitä klassifioidaan huonoksi mieleksi tästä huono mieli. No tässä peliesimerkissä on sanottu, että huono mieli on niinku... Jos häviit peliin, niin silloin saat vähän niinku... hitsi, toi olisi pitänyt voittaa. Se on niinku... Joo. Tietää, että pystyy tehdä parempaa, niin pystyy applyaa itteensä parempaan. Joo, eli just päätyy semmoiseen ei-toivottuun tilanteeseen, kuten... flow state ehkä. Joo. Sattuu oikeasti hyvä terveydelle. Että huono mieli, se nyt sulla on huono mieli silloin, kun sä koet tämmöisiä perusnegatiivisia tunteita, niinku surua tai ärsytystä, vihaa, harmia. Ja niin. sitten onko ne oikeesti hyviä ihmisille? Niin se voi itse asiassa olla... Ennen vanhaa aina miehillä on sanottu, että se on niinku huono itkemistä, mutta viime aikoina siitä on sanottu, että se on oikeesti hyvää. Joo, ja niin kuin ennen kaikkea se tasapaino on tärkeää, että täytyy saada kaikenlaisia tunteita jotakuinkin tasapainoisesti. Se ei ole hyvä, että saa liikaa sellaisia positiivisia tunnekokemuksia, tai sit ei ole myöskään hyvä se, että saa paljon negatiivisia. Onko teidän mielestä sitten niinku, pahat mielet niinku yötunteita, mitä tuntee yöllä, mutta sitten päivällä on taas iloisempia? Sitäkin on itse asiassa teorisoitu, että se voisi olla noin, että se on edullista mielelle, että just päivällä kokee näitä iloisia tunteita, ja sitten kun niitä negatiivisiakin tunteita tarvitaan, niin ne sit kokis yöllä, ja kun yöllä niistä saa just tämmöisiä lisäbonuksia, niinku just tän, että nukkuu syvemmin paremmanlaatuisesti, ja ei niinku häiriinny se uni siitä positiivisesta mielestä. Joo. Nakko. Niin, kerro vaan. Takaisin niinku itkemiseen, että se on kyllä hyvä olla niinku terveellistä itkeä ja niinku ekspressoida niitä emootioita. Niin se niinku nukkuminen huonommin voisi olla niinku olla semmonen niinku purkautumisen muoto niihin huonoisiin emootioihin ja niinku avata vaan niinku omia tunteita vaan niinku luovemmin. Niin, tästä tuli ajatus mieleen, kun sä oot surullinen, sä et oikein jaksa tehdä mitään aktiivista, mikä toisi sitä hyvää mieltä. Tarkoittaisiko tää, että surullisena itse asiassa vartalo kertoo, että kannattaisi justiinsa mennä nukkumaan? Siinä voisi olla tällainenkin yhteys, tää on ihan mielenkiintoinen. Tässä pahassa mielessä nukkumisessa, siinä unen tilassa, näissä on paljon tällaisia yhteymäkohtia. Just on tämmöiset, oikeasti että... propagästin taikoja. Joo. Että kyllähän sitä kehon viestintääkin on juuri monenlaista. Sitä yleensä kannattaa kuunnella. Nimenomaan, se on tärkeää. No sitten Nakko, onko sulla omia kokemuksia, että sä oot niinku tarkoituksella yrittänyt mennä huonolla mielellä nukkumaan?
No, mä en aluksi siihen uskonut liikaa siihen aatteeseen, mutta on... Niin, se kuulostaa vähän skeptiseltä. Siitä ei ole aikaisemmin tehty oikein tutkimuksia tai mitään semmoista. Voidaan puhua sitten vähän myöhemmin. Ei kovin tutkittu niinku ala. Joo, ja Niin, kaikki koulussa ei ole tieteellinen tieto liikaa on kerrottu tästä uutta vielä. tästä. Kouluhan tulee tunnetusti vähän jäljessä näissä niinku uusissa löydöissä tämmöisissä Totta kai. tiedossa. Ehkä se haluaa semmoista vanhassa vara parempi tieto, tämmöistä mikä on niinku oikeasti tutkittu ja todistettu Niin, läpikotaisin. tieteellistä. Niin, ja uutia tämmösiä kirjojen printtaaminen on kallista ja pitkäkestoista. Niin sekin on pitkä prosessi, että siinä on niinku koneen semmoinen ketju, että ensin pitää niinku tehdä niitä tutkimuksia, julkaista niitä, sitten eri ihmisten pitää tutustua niihin ja sitten pitää saada, jonkun pitää niinku kustantaa kirjojen Niin. suunnittelut ja Tää painamiset ja ne on pitää aika vielä uusi tuoda idea. kirjastoihin ja Tää on vähän uusi kauppoihin. idea, niin me ei olla 100% tätä aihetta ei ole tutkittu. Mut jatka vaan vielä tarinaas. Niin, tää on niinku tämmönen avoimen, niinku potentiaalinen vielä tutkimusala, että tosi paljon niinku uutta tietoa on mahdollisesti vielä tulevaisuudessa. Niin, Nakko, sä sanoit, että sä et oikein aluksi uskonut tähän, mutta onko Joo. jotakin muuttunut? Joo, on läheisiä ystäviä, jotka on kertonut tästä alasta. Kuten tästä Aje on muuten myös ollut. Ja siinä myös Temper on ollut osana tätä minun uskomusta tähän aatteeseen. Kuinka se voi parantaa elämää. Kaikkia niinku aspekteja. Joudihan on Sun tosi keskellä. mielipide on niinku muuttunut. Onko tää persoonallisista syistä, niinku, onko sä itse koennut, että tää on vaihtanut sun elämää parempaa tai jotenkin? No. Koetko sä niinku parempaa unta, kun sä oot surullinen? Vai onko sä edes yrittänyt sitä vielä? On se tullut pari kertaa testattua. Eikä välttämättä nyt paha mieltä sitä on vähän generaloida surkuun tai vihaan tai niinku voi olla niinku ihan pettymyksenkin tunnetta, sekin voi olla niinku Totta. olla eri aspekteja. Tää toi kauhean semmonen sekaannus kaikkia. Niin, tuli toinen idea. Tiedätkö kun sä saat niinku kokea sitä huonon arvosanaa, sä tunnet pettymystä. Se pistää sut oikein nukkumaan, kun sä oot semmosella pahalla mielellä. Joo, se Onko itse asiassa... tääkin semmonen toinen tapa, miten Vartalo voi niinku ehdottaa, että hei, nyt te pitäisi oppia jotakin paremmin, kun se uni on yhdistetty uusien asioiden oppimiseen. Olisiko tää mahdollinen Voisi itse signaali, asiassa että olla. tiedon puuttumisen pettymys itsestään kokeminen tarkoittaa, että Vartalo yrittää niinku auttaa sinua tällä. Juurikin oppimaan just näitä. Toi on Tää on mahdollista. mielenkiintoinen. Tästä ei ole ilmeisesti niin paljon tullut tutkimuksia tästä asiasta. Toikin on niinku mielenkiintoinen hypoteesi, sellainen ajatus, että niinku tähän tiedon saamiseen ja oppimiseenkin liittyisi just tää kehon viestintä, paha mieli ja nukkuminen. Niin kuin nykyisessä tässä oppilaitoksessa ei oikein kuunnella kehoa, vaan oppiminen on enemmänkin niinku tiedon niinku todistamista. Se on niinku hei, tämä on totta, mutta ollaanko me ikinä niinku jääty miettimään, hei, olisiko tämä totta? Miksi tämä on totta? No, Me vaan oppilaitoksessa kuunnellaan, mitä kannattaa oppia. Ne vaan sanoo, että hei, viisas mies sanoo tälleen. niin Mutta kyllä. me ei olla ikinä mietitty, että miten viisas mies on tehnyt tämän tutkimuksen. Ja se olisi todellakin tärkeää just miettiä vähän syvällisemminkin näitä asioita. Ja se on varmasti myös pitkällä tähtäimellä kannattavaa ja edullista miettiä asioita syvällisemmin. Niin Oli se eihän- sitten nukkuminen tai... Miettiminen on erittäin naturaalista ihmisille. Se on niinku meidän pääero muista eläinkunnan jäsenistä. Nimenomaan ihminen kykenee rationaaliseen ajatukseen. Toisin kuin monet eläimet ei, Ei ainakaan samalla tasolla. kuin ihmiset, niin. Onko se niinku... Mä en ole sitä, mikälainen eroavaisuus on niinku ihmisten ja muiden eläimen niinku nukkumisesta? Nukkumisesta. No eläimillä on erittäin eri. Niinku esimerkiksi karhuilla ne nukkuu talviunia, missä ne nukkuu melkein puolet vuodesta. Niinku ihmiset ei pystyisi käsittämään sitä. Totta. Menee Siinä- puoli vuotta sinne vaan, hei, se meni poissa. Ei toi ole ihmisille asia. Onneksi ei ole. Siinä menisi paljon aikaa. Koko talvi.
Menis niin paljon elämästä. Puolet Se ois elämästä. harmillista. Jos eläisit 80-vuotiaaksi, eläisit vaan 40 periaatteessa. No toisaalta, eikö nukkumisia kumminkin mene puolta elämästä? Jos joka yö. No Menee niin, noin mutta kolmas. karvat myös nukkuu yöllä. Siinä on se ero. Niin, eli se on niinku joku... Ne menee puolet, josta vielä puolet. Niin. Jää 1/4. Nukkuminen mä sanoin aikaisemmin, että se vie 1/3 elämästä. Noin. 3/4 elämässä menee nukkumiseen. Joo. Mutta sitten kun vertaa eläinkunnan toisen spektrin päähän, niin esimerkiksi lehmäthän nukkuu noin 4 tuntia yössä. Noin Välillä 4 ei sitäkään. Joo, eli sitten siihen verrattuna taas tämä ihmisten nukkuminen on aika suuremmoista, paljon nukutaan. Mietikö sä, että me pystyttäisiin ehkä mahdollisesti tutkia, että nukkuuko muut eläimet niinku... Onks ne niinku tehty silleen, ne tarkoituksella nukkuu huonolla mielellä? Tiedätkö joku ihmiset tai mitkään eläimet ei ole ikinä tarkoitettu nukahtamaan tiettyyn aikaan päivästä, ne nukahtaa vähän eri aikoihin. Oletko miettinyt, että niinku aivo välittää niinku negatiivisia mieliä, niinku surua tai semmoista pettymystä, jotakin pahaa mieltä, mitä käsitämme, että menisi vihdoin nukkumaan ja pääsisi oppimaan parantamaan itsensä? Joo, se voisi olla itse asiassa niinkin. Ja sitten juurikin eläimillä. Niiltähän voitaisiin saada helposti, tai niiden kautta voitaisiin helposti tutkia niiden aivoissa, mitä niillä on päällä nukahtamisessa. Joo, juurikin minkälaisia aivoaaltoja ajatuksia menee. Nukahtaessa onko niiden kokemukset negatiivisia vai positiivisia, koska niiden aivot on tunnetusti paljon yksinkertaisempia kuin ihmisten aivot. Ja nythän tällaisia onnistutaan... Myös positiiviset tunteet, niinku ilo ja kun on niinku, ylpeä itsestä, aiheuttaa adrenaliinin kasvua vartalossa, joka totta kai niinku, pitää ihmistä hereillä. Mutta sitten suru ja semmonen niinku, ei aiheuta sitä. Joo, adrenaliinihan on tällainen valveilla pitävä ja piristävä hormoni. Siis tutkimukset niin on psykologia, mutta erittäin niin semmoisia psykofysiologisia niin ihan aivoaaltojen tutkimista on erittäin vaikeaa tehdä ihmisillä, niin miettää se on aika epäeettistä. Niin, siellä on aika paljon menemässä. Erittäin simppeleihin, kuten jokin rottiin tai tiettyihin niin tiesiin sun muuta, niin voisi tehdä tämmöisiä samanlaisia niinku testejä. Jotenkin pitäisi vaikuttaa niille huonoille tilaa ja katsoa, niinku, miten reagoi unessa. Niin, mutta toinen... Joo, kyllä se saattais toimia. Mutta... Joo. Eikö siellä ollut joku testi tai tämmönen ihan niinku tieteellinen koe, missä nimenomaan tutkittiin oli kontrolliryhmä ja koeryhmä. Testattiin, että vaikuttaako se, että juuri hetki ennen nukkumaan menoa on koettu jotain negatiivista. Taisi olla hiiriä testattiin. Eli siis toinen ryhmä, tämä kontrolliryhmä, eli ihan normaalisti. Sitten taas koeryhmän hiiret. Niillä tuotettiin pettymys ennen nukkumaan menoa. Ne ei saanut ruokaa hetkeen ja ne joutui jotakin muuta. Mä en muista mikä niillä oli. Jotakin ne joutui kokemaan. Ja niillä oli niinku paha mieli nukkumaan mennessä ja sitten testattiin tätä koetta niinku toistettiin pari kertaa. Ja mun mielestä siinä oli ihan merkittävä korrelaatio pahan mielen ja parempien unien välillä. Tietenkin hiirillä. Niin. Tässä on teoria, että miksi tiedätkö sä, me jaetaan hiirien kanssa noin 99% geeneistä. Siinä on suuri mahdollisuus, että me jaetaan myös näistä unigeeneistä. Että sekin voi olla. Aloitamme vaihtaa kohta aihetta. Esimerkiksi mitä meiltä on valinnut Nakko. No. Onko se jotakin, me pyydettiin valmistamaan toisilta pari tämmöstä itse asiassa hauskaa keskusteluaihetta. Joo, siis sen eri aspekteja tässä keskustelussa selkeästi, kuten sen
me ollaan puhuttu siitä unesta ja aika paljon, mutta niin sen jälkeenpäin tästä päivästä ja siitä aktiivisuudesta sen jälkeen. Ja myös siitä tunteellisesta olosta, emotionaalisesta olosta siinä päivänä sen jälkeen, kun on nukkunut huonolla tilalla. Niin. Ja siitä voit puhua enemmän. Onko sä Niin, itse eli- huomannut neiti tästä mitään? Toisaalta sellainen kun no, tätä on tullut tekemään aika paljon, niin se tuntuu aika normaalilta, mutta silloin kun menee hyvällä mielellä nukkumaan, erityisen hyvällä mielellä, niin päivä tuntuu olevan huonompi yleensä. On Joo, myös se. tästä tuli mieleinen tämmönen asia. Tiedätkö sä, kesälomalla sulla on niinku vapaa-aikaa, sä oot niin iloinen, sä oot valmis, sä voisit tehdä mitä tahansa haluut. Mutta yleensä silloin sä et aio tehdäkään mitään, koska musta tuntuu, että tässä on jotakin korrelaatio hyvän mielen kanssa. Sä oot iloinen, että vihdoin pääsee koulusta pois lomalle, ei tarvi enää tehdä mitään. Mut totisesti sä vaan jäät kotiin laiskottelemaan, ettei mitään muut kun katsot jotakin sarjoja. Todellakin. Itselläkin on tätä huomannut. Se on ehkä kesäloman ekat päivät vielä jaksaa hyvin ja on se niinku fiilis siitä, että just let's go, kun koulu loppuu ja näin. Sitten mitä pitempään Sen jälkeen se alkaa kuitenkin- tuntua vaan se neutraalilta. alkaa, joo, siihen tottuu. Ja se on ehkä tietyltä määrin niinku huonompi kuin neutraali. Vaikka sen pitäisi olla just positiivinen, tosi hyvä tämmönen aika. Koska silloin ei oikeasti saa paljon tehtyä. Sillä on jotenkin tosi laiskaa meininkiä Mä tälle. kuulin tämmösen sanoman, Niin, no, että hard times create good people, niinku strong people. Ja strong people create good times. Tää mun mielestä on se asia Ja good tossa. Sehän times on- create weak people. Tossa Mielestäni on kesä- erittäin totta. Tää on totta varmasti, Niin, se nähdään myös tässä kesälomassa. Niin se niinkun, jos odottaa hyvää ja on niinkun ihan... Niin jos odottaa Odottaa. hyvää, saat jää jännittämään ja odottaa jotakin erittäin isoa, mutta Eikö yleensä se- on niinku se on se niinku se- pettynyt Joo, siihen, niin jos mitä on sä todellisuudessa. hyvällä mielellä menet nukkumaan, niin se on odotat hyvää, odotat mainiota huomista Niin, päivää, koska unet Niinku on kesäloma huomioon alussa se on niinku hyvät. mahtavaa, nyt pääset tekemään mitä tahansa haluan, mutta ei oikeesti oikein mitä tehdä. Sitten vaan jää semmoseen limbostaattiin, missä ei oikeesti tee mitään. Ja sit se on se se niinku... Mutta sitten kouluajoissa, missä on pieniä vaikeuksia, niinku nyt te stressaa niin paljon, nyt on koeviikko. Sen jälkeen siitä tulee naturaalisesti jo hyvää muutakin, kun pääsee siitä eroon. Niinku stressin vapautus. Tekeeköhän se oikeasti hyviä... Onko se onhan se, mikä tekee hyvän tunteen? Voihan se olla. Tiedätkö sä, kun sitä on koulussa on niinku koeviikko ja se on stressaava, mutta sitten kesälomallakin niinku pääsee siitä eroon. Niin. Se on Onko tämä koetun, niinku, onko hyvä mieli oikeasti koetun asian niinku erosta pääsevinen, mitä ei koe niinku maailman mukavimmaksi? Se on kyllä mun mielestä kiinnostava asia, koska me ollaan koko elämämme ollut koulussa periaatteessa. Tai no, Tähän mennessä. tarpeeksi pitkään, kun ollaan järkeviä ja kunnon ihmisiä. Niin se on se asia, me ollaan totuttu arkeen. Arkielämä on termi, joka tarkoittaa se perusta, normaalia, joka on koulu. Mutta silloin kun kesälomat tulee, me odotetaan, me halutaan koulusta eroon, mutta silloin me ei tiedetä mitä tehdä. Arki ohjaa meille mitä tehdä, me ei ole varma mitä tehdä. Sen takia Niin joo! Tästä tulee Joo. mieleen, mä oon kuullut hyviä asioita tästä terveystiedon tunnilla. Traumaattisissa tapahtumissa esimerkiksi joku parikymmentä vuotta sitten jossakin saarella oli tapahtunut räjähdys, tuosta tulivuoren räjähdys. Ja siellä oli monia perheenjäseniä kuollut, kaikilta melkein. Mutta sitten tämmönen yhteisö, mikä on kai YK, niin se järjesti heti ihmisille arkirytmin, se pisti heti koulut käyntiin. Joo, arki vaikka se tuntuu joskus vähän tyhmältä, se on well, Siinä on järkeä. Se on ainoa No. tapa, miksi sä tunnet hyvää ja pahaa. Jos kaikki olisi aina hauskaa, niin mikään ei olisi hauskaa. Nimenomaan tarvitaan kontrastia. Ja tarvitaan... Hyvää, että voi olla huonoa. Ja vice Ja versa. siitä muodostuu juurikin se tasapaino, mistä on tässä jo puhuttu, joka on myös erittäin tärkeä terveelliseen elämään ja myös hyviin yöuniin. Ja Joo. niin kuin aiemmin puhutte siitä stressistä, niin
stressinkin voisi ajatella olemaan semmoinen negatiivinen tunne. Ehkä vähän semmoinen ei haluttu, mutta sekin on tärkeä. Juurikin niinku samaan Stressi voi olla tekemään terveellistä. asioita. Erittäin terveellistä. Stressi on terveellistä. Se on hyvinkin... naturaalinen ihmistunne. Joo, sitä usein just ajatellaan sille, että miten pääsee stressistä eroon ja voi tätä stressiä. Niin, tää on Voiko ei olisi tarkoituksella yhtään... tehty tälleen. Mutta se on oikeasti Kun hyvä. siis stressistä pääsee oikeasti eroon, niin siellä ei enää mitään, mitä voisi tehdä. Joo, se huomaa sitten varmaan. Just jos jotkut ihmiset on jäänyt työttömäksi ja ollut vaikka vuoden työttömänä, niin siinä sen sitten huomaa, että voi herran tavalla, että ei tässä ole mitään järkeä. limbostaattiin, missä ne jää esimerkiksi vaan jonkun oluen lipittämiseen kiinni. Niillä ei ole mitään muuta elämässä tapahtumista, mutta ne vaan jää lipittämään olutta, koska se on ainoa, mikä tuo niille hyvää. Joo, ja vaan hetkellistä hyvää. Normissa tasapainossa on aina huonoa ja hyvää. Se Addiktio ei aina pysty olla vaan hyvää. Ainakaan terveellisesti. Ei todella. Jos siihen tasapainoja on vain neutraalia, ihmiset etsii sitä hyvän tunnetta, joka voi hyvinkin olla alkoholin tai huumeiden käytössä, joka helposti aiheuttaa addiktiota, jos ei ole mitään muuta elämässä kuin se pieni hyvä olo, joka tulee niistä huonoista asioista. Mikä ei todellakaan terveellistä, tällä ei ole mitään normaali, mitä eläin on luonnossa mietitty toimimaan. Onko sitten, mikäs tää aihe oli, Veeti, missä Nakko, missä halusit puhua taas? Voisiko muistuttaa? No toisaalta mulla jäi vielä sanottamatta siitä, että... Joo, totta kai kerran vaan. Niin, se ero huonoissa ja hyvissä unissa, niin se voi vaikuttaa, ei välttämättä huonossa, mutta se mielitila, jolla aloittaa päivänä, viime päivän nukkumaan takia, jos sä heräät hyvällä mielellä, se on aika varmasti downhillia. En ole kuullut sanomaan, että se on niinku all down from here. Ei, jos sä aloitat päivänä parhailla ololla, niin se menee vaan huonommaksi. Mutta jos aloittaa huonolla lailla, niin päivä voi vaan parantua. Se on muuten totta. Päivän loppupäässä eikä tämä on, miksi sä koet itses, vaan koko aika niinkun... Tää saattaa olla se syy, miksi sä pystyt koeta itses, vaan tulevan niinku hyvällä helposti heräämään. Se on niinku heräät alhaisimmasta paikasta, sitten pystyy mennä vaan ylöspäin. Tuntee kokevansa, että hei, nyt te heräs hyvin, kun tunneala alkaa mennä vaan ylöspäin ja ylöspäin. Sama saattaa toimia energiatasoille. Sitten siinä on just semmonen halukin nousta, että saadaan se niinku käydä menemään ylöspäin. Niin. Usein sitä ajatellaan niinku trendin kautta, eikä niinkään sen, että missä nyt ollaan. Että oltiin hyvässä tai huonossa tilassa, niin se on tärkeintä, että me mennään niinku ylöspäin, parempaa kohti. Ja. Niin, tää toimii myös motivaation kanssa. Esimerkiksi jos sitä pelivoitosta puhuttiin, niin sä oot hetkeksi vaan iloinen. Mutta jos sä häviit ja sä et pääse helposti takas ylös, siinä kestää paljon pidempään, että sulla on motivaatiota voittaa lisää. Pääsemään edes voittaa yhden matsin sen sijaan, että voittaa taas toisen matsin. Se on jo tärkeää. Siinäkin täytyy saada häviöitä, että voitto tuntuu miltään. Niin, tää on se sama argumentti, että ilman huonoa ei ole hyvää. Se toistuu kyllä useissa paikoissa. Se on tämmönen tärkeää tai melkein kuin luonnonlaki. Kiinalaisen uskon, että Yin ja Yang on erittäin niinku on erittäin pohjana tähän asiaan. Ehkä tää muinaistiet on keksinyt aikaisemmin. Joo, nää niinku tiesi tätä fiksuja. Oli joo. Näkeekö kaikenlaisia tämmösiä hyviä sieltä? Niinku filosofioita? Ne on saattanut keksiä jo aikaisemmin. Niillä oli varmaan samanlaisia pohdintoja noin 3000 vuotta sitten. Niillä saattaa olla, mutta niiden historia on mennyt jonnekin. En mä voi puhua tästä, se on ehkä vähän liian poliittista. Voi olla joo. Ehkä pysytään tässä aiheessa. Joo, jos kysyis sulta, että jos sä jakaisit päivän kahtia, joka se ei katoa, ja puolet päivästä olisit huonolla tilalla ja puolet päivästä olisit hyvällä tilalla, niin miten sä asettaisit ne sun päivän ympärillä? No totta kai sä haluisit se huonon tila aamulle mun mielestä. Nimenomaan. Sitten pääsee päivällä vaan ylöspäin ja ylöspäin. Se on niinku, tiiäksä, uskonnoissa esimerkiksi Aasiassa se käsite on, että aika ei ole lineaarinen vaan syklessä. Se sama asia toistuu ja toistuu. Kato, aamulla on huono olo,
niinku huonompi kuin eilen illalla. Mutta sitten illalla on se paras, mutta sitten se menee takas vaan alas siinä nukkumavaiheessa, kun on pikkusen vihainen. Sitten totta, ehkä sitä ei tunne sitä surua tai huonoja mieliä, koska silloin nukkuu. Eikä yöllä oikeasti tapahtuu isoimmat surut. Niin toisaalta Sitten niiltä säästyy. silloin kun niin nukkuu, niin se aivot tekee työtä kyllä, tekee ihan kovaa työtä, mutta ei välttämättä niin emotionaalista. Niin. Ehkä silloin kun hereillä ja valveilla, silloin ehkä käsittelee niinku mitä elämässä menee ja käsittelee tätä hetkeä. Mutta ehkä nukkuessa aivot käsittelee tunteita ja miten oikeasti menee. Tässä on tullut pieni tämmönen filosofinen ajatus mulle mieleen, että ihminen ei itse asiassa tiedä 100% omasta elämästä. Se on monia asioita, mistä sä ei voi itse käsittää. Varmasti on. Mitä olla omassa elämässä tapahtuu. Ihan sitä ei-tietoisessa mielessäkin on. Kuten suurin niin, osa ajatustyöstä tapahtuu. Menee vaikka hakemaan työtä. Se saattaa olla parempia, mutta se ei ole sun huolehdittavassa yhtään, mutta sä pystyt vaikuttaa siihen esimerkiksi opiskelemalla paremmin tai muuten. Joo. Se pääpointti on, että sä pystyt vaikuttaa jonkun verran, mutta sä et ikinä pysty vaikuttaa 100% sun omaa elämää. Joo, aina on satunnaisia tekijöitä muiden valinnassa olevia. Se on totta, tulee aina olemaan. Niin, ehkä aivot pystyy tietää enemmän mitä sinä et. Ehkä aivot on jaettu kahteen osioon, emotionaaliselle ja epäemotionaaliselle loogiselle ehkä. Niin. Ehkä siellä on taustalla asioita, mitä ihminen ei pysty käsittämään. Varmasti niin, onkin. Unen aikana käsitellään niitä tiettyjä ja sitten niinku herjällä käsitellään niitä omia asioita. Totta. Tässä on niinku balanssissa, niinku yin ja yang, se on niinku tasapaino elämässä ja unessa. Kyllä. Niinhän se varmaan on sitten ajan myötä evoluutiossakin kehittynyt, että aivot on oppinut käsittelemään pahoja ajatuksia, huonoja tunteita nukkuessa ja sitä kautta on sitten tottunut siihen, että yhdistänyt ne huonot ajatukset ja nukkumisen toisiinsa, että ne menee niin kuin hyvin käsi kädessä. Ja senkin takia pahalla mielellä nukkuminen voi varmasti olla luontaisempaa ja aivot osaa sen paremmin ja siksi se toimii paremmin se uni. Paljon yhteyksiä löytyy, niin tieteellisiä kuin teoreettisiakin. Oliko Nakolla muuta sanottavaa tästä aiheesta vielä? Tästä, että miten itse käsittelet, että miten heräät aamulla niinku jälkitunteita sen huonon unen jälkeen. Tai verrattuna hyvän unen jälkeen. Tää vähän... Niin siis ei... se ei oo välttämättä niin selkeää. Se ei oo välttämättä... Niin. Et sä ite pysty käsittämään kaikkea. Niin koska niinku siis vaikka aamurytmissä on niinku monta eri asiaa. Sä oot kiireinen niinku asioille. Sä et pysty ihan aina keskittyä omiin tunteisiin. Sitä ei voi suoraan sanoa. Se on niinku... Jos sä rupeat miettimään enemmän niinku menneisyyteen, miten niinku päivät on mennyt kokonaisuutena. Mut ei niinku heti aamulta tai miten niinku tietty tunnetila on niinku tällä hetkellä. Se on tosi vaikea sanoa. Joo, on se kyllä vähän. Mulla huomannut vaan niinku jonkun vertaisia energiatasoja eroja. Niinku esimerkiksi vaikean kokeen jälkeen, kun on hyvä olla sitten. Ja sitten taas jonkun huonon kokeen jälkeen, milloin on surullinen. Onko ollut niinku enemmän motivaatiota seuraavana aamuna yrittää parempaa vai onko pysynyt aina noin samana? Siihen liittyy kyllä motivaatio myös. Motivaatio voi olla tähän yhteydessä. Niin, se saattaa myös mennä joskus silleen, että huonon unen jälkeen saattaa käsittää, että ei pystykään johonkin. Niin.
tää saattaa itse asiassa toimia jossakin asioissa, missä ei ole yhtään talenttia. Esimerkiksi toinen on hyvä matikassa ja toinen on hyvä vaikka pianon soittamisessa. Ehkä tää on niinku vartalon tapa kertoa heti niinku huonon mielen jälkeen, epäonnistumisen jälkeen, että hei, tää ei oo sulle. Niin voi olla, ja siihen se perustuukin, että välillä saa sellaisen ajatuksen, mitä ei oikein voi niinku ymmärtää silleen tietoisella tasolla, että mistä se tulee. Niinku tuntuu Niin. vaan, että tää ei oo niinku mun juttu, ja mä en niinku osaa tätä, se ei niinku oo niin mielekästäkään. Joo, no on kyllä ihan hyvä. Se on varmasti yhteydessä juurikin siihen, että Onko tästä sulla voidaan sitten selittää Aje sitä. ollut omia kokemuksia sitten, jos sä oot nukkunut niinku huonolla unella ns, niinku, onko ollut enemmän energiatasoja seuraavana aamuna? On varmasti ollut. Mä muistan tämmöisen jutun, että oli kerran koeviikko ja sitten oli mennyt yksi koe, mikähän olisiko ollut Ruotsin koe, vähän huonosti. Ja se vähän jotenkin harmitti ehkä, kun niinku, olisi toivonut, että se meni vähän paremmin, mutta se meni niinku oikeasti ihan huonosti. Ja sitä niinku harmitti, jotenkin se tuli mieleen siinä just nukkumaan mennessä ja sitä mietti siellä yöllä. Tuli sitten mentyä niinku ihan kun pahalla mielellä nukkumaan, niin seuraavana päivänä Ootko se unessa yhtään? se oli ihan hyvä tunne, että tuli hyvin sai nukuttua ja seuraavana päivänä. Sitten kun sitä miettii, niin ei ihan jaksa sitä enää miettiä, koska ehkä se on niinku sun ei tarvi käsitellä, sun aivot unessa käsittelee sen. Joo, että mä huomasin, että sitä niinku hetken kerkesi miettiä sitä asiaa ja sitten se niinku jäi, että ensinnäkin se niinku hyväksyi jotenkin, että niin se on, siinä kun nukahti ja sit se ei niinku jäänyt pyörimään mieleen ja seuraavana päivänä se ei ollut enää niin iso ongelma, sitä ei niinku miettinyt. Eli aivot oli selkeästi käsittänyt se jotenkin ja sitten kun oli seuraavan päivän koe, niin siinä oli jotenkin tosi virkeä, jaksoi niinku miettiä, käyttää sitä niinku aivoa, hakea sitä tietoa, mitä oli oppinut tunnilla. Ja siinä niinku tuntui, että oikeasti jotenkin oli se niinku vireystila oli parempi. Yksi kommentti niinku huonon asian jälkeen ja sitä ei oikein jää miettimään liikaa. Se vaan niinku tuo boosteja mielipiteessä, mutta hyvän asian jälkeen sitä jää miettimään niinku melkein koko viikon. Ymmärräksä? Joo. Siinä on just tällaisiakin laadullisia eroja. Se saattaa aiheuttaa isoja pettymyksiä itse asiassa tulevaisuudessa. Se on niinku, sain näin hyvä arvosana matikasta, mä oon tässä joku supergeniussi. Mutta se oli oikeesti vaan joku helponnettu koe. Niin ja sittenhän se on varmasti just paha, jos niinku oikeesti sitä myötä oppii uskomaan, että on hyvä matikassa. Huonosti, niin sitten se niinku unohtaa. Sitten se niinku miettii, että ei hitse, se meni huonosti, pitää opiskella seuraavan kerran paremmin. Jos kaikki vaan menee hyvin, niin ei opi mitään, mutta jos joku menee vähän huonommin, niin sitten siitä oppii. Joo, ja varmasti sitten seuraavalla kerralla menee paremmin, kun on opiskellut ja miettinyt asiaa, niin, ja sitten oikeasti oppii paremmin. Väärin. Joo, tietää se ja jos niinku kaikki on se aina hyvin, niin ei sitten opi mitään ikinä. Joo, että se on niinku, ja sit voihan tähän niinku ehkä senkin liittää, että virheiden kautta oppii asioita, ja virheet on sellaisia niinku ei-toivottuja, sellaisia negatiivisia. Ne on tosi luonnollisia, että niitä tarvitaan, koska jos kaikki menisi aina oikein, niin jossain vaiheessa tulee se, niinku, että ei meekään enää oikein, ei osaa jotain. Ja niinku tekee sen virheen. Ja jos ei ole niinku ikinä ennen tehnyt virheitä, niin se on niinku tosi paha juttu, koska ensinnäkin voi olla, että ei osaa käsitellä sitä pettymystä yhtään. Niin, niitä virheitä tekee yleensä nuorena, se on niinku tottuu muihin virheisiin. Joo, ja sit niinku ymmärtää, miten tämä maailma oikeasti toimii, että virheitä sattuu ja se tulee olemaan niin. Ja sit kun niitä virheitä tulee, niin se tavallaan johtaa siihen, että niitä tulee jatkossa niinku vähemmän, koska sä opit niiden virheiden kautta ja kehityt. Kehittyminen on hyvä asia. On totta kai. Onko sulla Nakko mielipiteet tässä? No siis no okei, mulla on pari asiaa tässä siis se niinku nukkumaan meno aika. En mä tiedä, ottaisi tästä joo, mä oon nukkumaan meno aika ekspertti. Joo, siis tästä yleinen nukkumaan meno niinku ei saa unta. Niin se lasket lampaita on. Se on sanonta. Ei. Se on tapa, joten sä nukahat helpommin. Laskeeko sä itse lampaita? En. Mutta käytän sitä esimerkkinä siten, että niinku jotain tekemistä aivoilla ennen yötä
ja niiden kompleksien pahien Jos tunteiden tulee mieleen. prosessoiminen Tiedätkö, voi kun ne varmaan sanoo- auttaa ja sanotaan loppuun. Väsyttää aivoja ja helpottaa nukahtaa paremmin. Niinku tässä ne sanoo laskea lampaita. Onkohan nää keksinyt jotakin, että tää on tämmönen laskea lampaita. Se on loputon ja mahoton taski. Sitä ei ikinä pysty tehdä loppuun. Niin tekeeköhän tän huonon mielen, että se oikeasti auttaa sen takia nukkumiseen. Toi Se on on niinku, muuten tätä ei jaksa tehdä loppuun. Tätä ei mitenkään pysty tehdä. Sitten antaa tosi semmosen mielenkiintoinen luovuttamisen, havainto. antaa niinku luovuttamisen olon. Ja sitten aivot saa miettiä se yli myöhemmin. Mutta varmastihan siinä kun toistaa sitä samaa, niin kuin laskee ja laskee, aina vaan laskee. Niin Ei niinku se ole mahdollista ihmiselle ei ole tehty toistoa ja toistoa loputtomaan. Ei oo tehty ja se rupee ärsyttää. Siis toisto itsessään rupee ärsyttää ja sit se kun niinku tajuaa, että se ei etene mihinkään, ei se mene siitä mikä vaikka kuinka Niin, lasi. siitä ei tuu mitään edistystä, se on vaan samaa ja samaa. Joo, se rupee niinku, siitä tulee niinku huono mieli ihan oikeesti. Ja se Ehkä ne on huono keksinyt mieli... jotakin tämmöstä ennen, Niin, mutta se- sitten se ei oo vaan jatkunut myöhemmin me ei ole kirjoista. tiedetty, miksi se toimii se, että on se lampaiden laskeminen. Se ei ole sen takia, koska se väsyttää ne lampaiden laskeminen itsessään, vaan se huonon mielialan prosessoiminen aivoissa, joka väsyttää sua oikeasti. Niin, yleensä Varm- tekeminen niinku virkistää. Mutta onko se just tämmönen mahoton tekeminen, mitä ei pysty tehdä, niin se oikeesti se niinku masentaa. Voi olla just. Ja sittenhän jos miettii, että tämmöisiä niinku mukavia tekemisiä, vaikka katsoo jotain kivoja videoita ja tälleen, niin sehän on niinku tosi huono tehdä ennen nukkumaan menoa, koska siitä tulee hyvä mieli. Ja se sit niinku, sitten ei Tää saa saattaa nukuttua, olla se totta. virkistää. Sitten jännittää Eli se on lisää. tärkeää tehdä tämmöisiä, no jos ei nyt suoranaisesti huonon mielen aiheuttavia asioita, niin ei ainakaan tee semmoisia asioita, mistä tulee hyvä mieli tai niinku vahvoja tämmöisiä mukavia tunnekokemuksia, koska ne sitten niinku poistaa sen väsymyksen ja sitten ei niinku nukahda. Unet menee ihan ohi. Joo. Mun mielestä se on myös tärkeää niinku osata niinku prosessoida niinku pahoja tunteita. Varsinkin prosessoi. nuoruusiässä. Se niinku jos niinku saa potkut tai jos saa aikuisessa niinku, Niin, totta. jos sä et osaa handlata niitä tunteita, niin se on tosi paljon vaikeampaa. Niihin yleensä tottuu. Niihin ehkä kannattaa tottua nuorana. Ehkä jotkut aikuiset tekee tämän naturaalisesti. Joo, itse asiassa musta tuntuu, että mä oon kuullutkin tästä, että kun se on semmoista ihan tylsää, sit alkaa tulee migreeni ja väsyttää. Kun se jotenkin ärsyttää tekemistä. Niin, Se on just tämmöistä, mikä aiheuttaa pahan mielen. se on. Ja se migreenihän on just semmonen, sen lisäksi, että se niinku tuntuu ikävältä sattuu, niin se niinku tuo semmoisen Niin, sekin on väsymyksen itse asiassa tunteen näin. paha mieli. Jaa. Niin. Se saattaa olla vähän tämmönen extreme-tilanne, että niinku joutuu tulla tämmönen migreenitila. Mut niinku se sit oikeesti, siinä se niinku nähdään niinku ehkä jopa selkeämmin, kuinka se niinku alkaa väsyttää sitten. Sitten ei niinku jaksa tehdä mitään ja ei oo voimavaroja, niin, että se niinku Ei todella ihmiset on niinku väsyttää. tehty vaan oppimiseen 8 tuntia päivästä. Niinku naturaalisesti puhuen, niin se oikein mihin on tarkoitettu. Niin ehkä sen takia tää oppiminen ei ole täydellisesti ihmisille tehty vielä. Tää on ainakin Joo. tapa. Eihän se oo ikinä ollut tuolla luonnossa silleen, että 8 tuntia päivästä opiskellaan, istutaan penkissä ja luetaan kirjaa ja mietitään, että mitä siinä sanotaan. Onhan se sikäli jotain kuitenkin luonnotonta. Niin, totta. Ja sitten se paha mieli voi just... Ehkä ei sen takia opiskelusta jotkut niin tykkääkään, että siitä se niinku aivot ja keho viestii sitä, että tää ei nyt oo Ihmiset hyvä, tää ei oo eri nyt... tavalla. Toiset ei oo ehkä niinku semmoiseen jatkamiseen pysty tehdä. Joo. Ja sitten tulee paha mieli, koska se ei ole kiva ja alkaa väsyttää. Et oppitunnilla usein alkaa väsyttää. Ne tulee Niin, sen niinku takia yhdessä, paha mieli ja Niin. väsyys. Totta! Toisaalta, Lukiossa joo. todella juodaan paljon energiajuomia. Onko sä nähnyt? Melkein Niin. jokaisella on Totta, energiajuoma. Se on on. varmaan siitä, kun tyypit haluaa mennä poissa sieltä koulusta, koska se on tylsää ja ärsyttävää oppia uutta. Eikä tämän takia niiden pitää juoda energiajuomaa, että ne ei väsähdä, joka on niiden keho kertomassa niille, että nyt on huono mieli, että kannattaa heti mennä nukkuun. Joo, ja energiajuomahan tietenkin se virkistää sen takia, että se on energiaa. Siinä on kofeiinia, tauriinia, vitamiinia.
Mutta siitä tulee myös hyvä mieli, se on hyvän makuinen, niin sekin saattaa olla osana sitä Niin, totta. virkitystä, että se poistaa sitä niinku pahaa mieltä ainakin hetkellisesti ja sitten se sen takia alkaa virkistää. Että ehkä jotkut pahat juomat vois sitten väsyttää. Onhan Niin. tämmöset... Mahdollisesti. Puhutaanko Okei, sitten... Onko VT mitään sanottavaa vielä? Siis joo, mulla sä oot sitten meiltä kysynyt aika monta niinku meidän tästä niinku mielipiteistä ja niinku omista kokemuksista niinku Unitilan jälkeen olevista tunteista ja Niin mä katon ite hosti. Joo, mut ei, me ollaan täällä sun kouhusta, niin mitä sulla ite on niinku jotain omia kokemuksia tai tunteita ollut? Ai siitä kun mä oon huono mielen nukkuu. Niin. Mä oon ollut vähän puhunut siitä ja taustaa, kun te niinku puhutte mä sivukommentteja, mutta on mulla jotakin, kun mä oon niinku... Joo, mulle tuli se kesäloma esimerkki, mä sanoin siitä ja että niinku kesälomalla on hyvä olo, niin silloin väsyttää ihan hirveästi. Ei jaksa tehdä mitään sitten, kun se hyvän mielen jälkeen. Kesäloma vaan niinku tuntuu yhdeltä semmoselta Mitä semmoilta harvata myös, että ei siinä ole mitään. Se vaan menee nopeasti, syvyyttä. siinä ei ole niinku mitään. Se menee kieltämättä. Aika Niin, menee koska muutenkin nopeammin kuin... Joo. Se on se asia, kun Niin. kesälomalla ei oikein mitään syyt niinku olla vihainen, tai niinku olla mitään pahan syytä. Ei niinku ole mitään syytä olla huonolla tuulella. Joten se ei... Mutta ehkä koulu on jonkun verran hyvä, koska se niinku tekee ihmisellä haastetta, niinku luonnossa on aina ollut. Niin. Ja sitten pahaa mieltä se vaikeuden haaste se ehkä sen luonnottomuuden kautta, että sitä ei ole niinku ihminen ihan luonnostaan. Niin, Tämmöisiä ei opiskeluja ihminen siitä ole todellakaan ilman haasteeton, ei ikinä kuulunutkaan olla. Sillä on kyllä tärkeä rooli sillä koululla siinä arjessa. Joo, Tän vuoriradan. se on kyllä ihan hyvä. Sen vuoristoradan takia siinä on varmaan muodostumisessa. niin suuri laaja valikoima eri kouluaineita. Se olisi täydellinen semmonen, mikä tekee hyvää mieltä semmoisen pahan säädön jälkeen, mikä aiheuttaa huonoa mieltä myös. Se on niinku tää uskonnollinen, ei oo tää... Se on tämmönen syklä. No. Haluuks Aje sitten kertoa meille seuraava asia, mistä puhuu? Teekö se semmosia? Kyllä, joo, siis sitähän voitais seuraavaksi käsitellä ehkä vähän tarkemmin. Ehkä tässä on nyt paljon käyty tämmöistä niinku matalan tason keskustelua siitä, että miten se niinku vaikuttaa tällaisissa yksittäistapauksissa, että niinku nukkumaan mennessä, nukkuessa, herätessä seuraavana päivänä. Kuinka iso merkitys tällä koko nukkumaan, tässä tällä pahalla mielellä ja nukkumisella hyvin sen vaikutuksesta on niinku ihan kokonaisuudessa, että onko tämä niinku merkityksellinen juttu, että just kuuntelijoillekin, että kannattaako niiden sit oikeasti kuinka tosissaan ottaa opikseen tästä, että niinku alkaa just menemään pahalla mielellä nukkumaan näin, vai onko tämä vähän tämmöinen, että se on niinku merkityksettömän pieni etu, että melkein kuin ei mitään. Joo, tää on hyvä. Mitäs teillä on hyvä. mieltä, että onko tämä niinku oikeasti merkittävä juttu, iso juttu? Mä todellakin ainakin kaivoin tämmösen dokumentin, mikä oli... Mä avaan sen nopea tästä sivulle. Se oli tehnyt Valle Lehtonen Marmimen Logisticsin tästä yhtiöstä. Se on semmonen tutkija heille. Niin hän on tehnyt tämmösen tutkimuksen, että hän on hankkinut tyypit huonolla mielellä nukkumaan ja puolet hyvällä mielellä nukkumaan. Sitten ne on tehnyt testejä niinku, sen heräämisen jälkeen ja verrannut niitä tuloksia. Niin ne on huomannut, että siellä on ollut isoja eroja. Niinku, paljon paremmat tulokset on ollut niillä, jotka on nukkunut vähemmän. Niin joo, eli tää on vähän niinku se hiirikoe, mutta oikeasti ihmisillä, että tää on varmasti paljon arvokkaampaa dataa. Pätee niin, tää on vaan niinku paremmin semmonen ihmisiä. testi tehty, semmonen kirjoitettava koe. Niin joo. Onks tää on varmaan aika uusi, koska mä en oo kuullut itse tästä. Kyllähän Valle Lehtosella on muitakin ollut hyviä. Niinku aika mä katsoin sen arvostettu. dokumentin, mutta mä en ihan huomannut sitä aikafreimiä. Ne saattaa olla jossakin niiden sivustolla, mutta mä löysin tämmösen dokumentin niiltä. Joo, no. Se on varmasti ihan hyvä
Jähän sillä nyt niin paljon väliä, että kyllä se tässä jossain lähivuosilta on, että tässä tieto on ihan tuoretta. Tätä ei ole varmaan tuotu esille, koska nykyään ihmisillä on niinku tämmönen hirveä kiire jonnekin. Niin, ei sitä oikein monilla varmaan ole aikaa lukea tommosia niinku paperille kirjoitettuja dokumentteja. Eikä ole myöskään yritystä niinku hankkia huonoa mieltä. Niinku, miksi jaksais, kun voi vaan mennä normistin nukkuun? Totta. Niin siis taas se niinku, onks niinku mitään järkeä, onks niinku... Eikä sitä eroa ei ole huomattu. Niin se on tämmösiä niinku, se on niin pitkäpäiväinen ja niin pieni ero, se ei välttämättä heti huomaa. Mut se saattaa olla jollekin ihmiselle se pienikin ero, vaan saattaa olla tarpeeksi muuttaa niinku elämänkin. Voi. Ja sit pienet aspektit. Vaikka se olisi niinku yhdeltä kerralta semmoinen pieni asia, niin sitten pitkässä juoksussa isossa kuvassa voikin olla semmoinen oikeasti merkityksellinen asia, että kun niinku on mennyt vaikka vuoden putkeen pahalla mielellä nukkumaan, niin yhteensä kaikki se hyöty, mitä siitä on saatu, voi olla oikeasti tosikin niinku paljon. Ehkä tätä ei ole siinä tutkimuksessa kyllä kerrattu, mutta siinä on ollut jonkunnäköinen merkitys jo heti ekasta yöstä. No sehän on mielenkiintoista, eli sitä voi niinku oikeasti itsekin käydä just kokeilemassa ja testata, että miten se vaikuttaa itteensä. Niin tää on aika helppo tämmönen niinku koe niinku uudelleen toistaa niinku tähän itekin. Niin se on totta. Ja sit saa just niinku henkilökohtaista tietoa siitä, että miten se just itteensä... Niin, onko tämä justiinsa sulle niinku hyvää ja auttava? Se on niinku täydellinen havainnollistus ja käytännöllisyys tämmönen, että itse kokeilee. Joo, mutta matemaattisesti tää oli ainakin auttanut ihmisiä. Joo, se on tärkeää just. Eli on tässä niinku hiirten lisäksi ihmisillä on ihmisilläkin on koettu tämä sama asia. Onko sulla mitään enemmän tietoa niistä kokeissa? Onko niinku mitään tiettyjä aspekteja se niinku paranti? Tai mitä niinku muuttui? Mä en ihan muista sitä, mutta mun mielestä se on parantanut niiden muistia niinku, ja sitten performanssia niinku, tiedon valmiiksi haettu niinku, sitä riikaallaamista. Niin jo, eli siinä oli juuri testattu tällaisilla niinku ihan pätevillä testeillä. Niin, oliko siinä? Ne oli mun mielestä aluksi kertonut, niinku, tehnyt semmoisen saman testin aamulla ja sitten samanlaisen tehnyt myös niinku, ennen sitä unta ja unen jälkeen, niin ne oli tehnyt paljon paremmin ne, jotka oli sitten nukkunut huonolla mielellä verrattuna niihin, jotka oli hyvällä. Joo, ja kysyttiinkö siinä vielä niinku osallistujilta itseltään, että mitä mieltä he ovat, että huomaavatko he sitä etua ja niinku, onko teidän niinku oma kokemus elämästään niin parantunut sitä myötä? Siinä ei sitä lukenut, mutta mun mielestä ne ei ole itse asiassa huomannut sitä, koska muuten muut ihmiset olisi tehnyt tämän jo totta kai pitköjä aikoja sitten. Tämä on mun mielestä ollut niinku semmonen ennen vanha ehkä tärkeämpi, mutta nyt ei niin. Täällä on ollut näitä yin-yangeja ja sitten näitä laske niitä lampaita. Ei niin tunnettu asia, tää niinku se on semmoinen niinku hiljainen vaikutus. Et se niinku sä ite et niinku yhtään huomaa. Niin, et sä itekään oikein huomais, jos sun aivot ois niinku 20% parempia aamulla. Niin, se on tämmöisiä testejä, jotka todistaa sen. Totta, testit on todistettu. Sä et oikein tähän takia nää on tärkeitä nää tiedot. Huomaa, että sä et tiedä mitään, kunnes sä itse asiassa et tiedä sitä vastausta. Se on hyvä pointti, koska sähän sen oman suorituskyvyn just pystyt pelkästään suhteuttamaan ittees. Että sä oot se ainoa vertauspiste. Ja just vaikka jos unohtaisi niinku kaiken, niin et sä voit tietää, että sä unohdit ne asiat, koska sä et muista niitä. Sä et muista, että sä ikinä muistit ne. Ja just tällainen, että jos se vaikutus on vaikka, että eilen tiesi jonkin verran pärjäsi näissä testeissä, nyt pärjää vähän paremmin, niin eihän sitä muista oikein tarkasti, että kuinka hyvin eilen pärjäsi siinä, ei sitä sitten osaa suhteuttaa siihen, että ajattelee vaan, että nyt mä pärjään tämän verran ja varmaan on aina pärjännyt tämän verran. Niin, se saattaa vaan miettiä, että se on vaan naturaalista eikä siinä ole mitään eroa. Se on, niin joo. Se on vaan semmonen prosenttiiliboosti, se vaan auttaa vähän enemmän päivässä. Niin, se on tämmöisiä aika pienikokoisia. Itse asiassa mä saatoin keksiä mistä johtuu. Tää on niinku, tiiäksä kun sulla on tietty määrä aivokapasiteettia pelkästään, niinku me selitettiin aikaisemmin, että ehkä se aivokapasiteetti menee niinku silloin jos on mennyt hyvällä mielellä nukkuun, niin sitten ne huonot asiat, niitä ei kerennyt miettiä yön aikaa, niin niitä pitää miettiä sitä päiväaikaa, mihin joku osa
aivoista menee. Niinpä tosiaan, joo. Ja käsittää, mutta sitten jos on mennyt huonoon mieleen nukkuu, niin sitten niinku ei tarvii käsittää sitä asioita, koska ne on jo käsitetty. Niin, ja sitten päivällä pääsee just olemaan paremmalla mielellä. Ja aivothan on varmaan optimaalisempia just yöllä käsittelemään niitä huonoja ajatuksia, eli se on senkin kannalta paljon tehokkaampaa saada yölle ne. Niin, se on mun mielestä, anteeksi, onko sulla yhtään tietoa, kuinka monta ihmisiä kokeessa oli siinä modulähtöistä tekemistä testissä? En mä oo varma, mutta se on aika hyvä yritys se Marmimen, joten siinä oli varmaan tuhansia testattu. Varmasti joo, kyllä se on luotettava. Sehän on tunnettu, että niillähän on ollut aiemminkin jotain tämmöisiä, no ei tämmöisiä, mutta niinku kokeita tehnyt. Ihmispsykologiakokeita. Joo, psykologian kokeita on ollut niillä just, onhan niitä on niinku ihan siteerattukin hyvin. Tällaisissa niinku tieteellisissä piireissä arvostetaan. Mä en niinku varo, kuinka niinku laaja tää tutkimus oli, että se voiko niinku tuottaa, monille ihmisillä on erittäin subjektiivissa. Tää on kyllä aika tunnettu yhtiö tässä Pohjoismaa-alueella. On sekin, joo. Että kyllä se on luotettavaa. Heidän informaatio on niinku yleisesti tämmönen. Sehän sehän voidaan liittääkin tähän johonkin se tutkimus, eikä voidakin, että pääsee kuuntelijatkin Joo, mä voin siihen tutustumaan. linkkaa sen tonne mun descriptioniin. Laitetaan ihmeessä. Joo. Siinä on varmaan sitten pääsee just näkemään se alkuperäisen teoksen. Lukemaan. Tästä me itse asiassa saatiin meidän inspiraatio tälle hauskalle podcast-idealle. Oliko tästä? Niin, sähän järjestit. Joo. Kysyit meitä tulemaan tänne. Joo, niin, tää on ihan... Varmaan joku semmonen ehkä saadaan nyt se käyttämä testi, et kuuntelijat voi itekin toistaa sen testinä. Voidaan linkkaa joku semmonen koe sinne tonne descriptioniin. Itse me voitais selittää ehkä joku pari ideaa. Mitä olisi hyviä niinku tapoja mennä huonoon mieleen nukkumaan niinku... Se oli esimerkiksi niinku... Pelata CSGOta kunnes häviää. Me eiks me pystyttäis itse asiassa testaa se nyt? Ihan vaan heti. Niin. Toisaalta joo. Mennään nopea matsi. Mennään nopea matsi ja sitten testataan miten sitten päästään aamulla herätään. Joo. Pistää siitä vaikka descriptioniin. Oliko eroja se voidaan todella testata. Ja pistää heti vaikka peliin. Nyt on itse asiassa... Tää nyt ei oo mulla jotenkaan vieläkään ladannut. Että jos me nyt haluttais mennä, niin se pitäisi varmaan laittaa katkolle tää podcasti tai sitten ei mennä nyt videolla. Jatketaan vaan liittysaliin. Joo. Tää on ihan hyvä. Semmonen Counter-Strike, se voi olla vähän intensiivinen ja siinä ei välttämättä saisi yhtä hyvin ajateltua samalla kun pelaa. Nytkin mulla on vähän tämmösiä, että mä huomaan, että mä otan kädet pois näppäimistä hiireltä, alan niinku jotain niinku tämmöstä elekkiältä tekemään niinku freezaan tässä pelissä. Tää on joku tämmönen multitaskaaminenhän on tunnetusti ihmisille vaikeaa, tai mulle varsinkin. Niin, onkohan täällä justiinsa jotakin tämmösiä tauteja, tai miten ne sanois, niinku, jotka itse asiassa auttais nukkumisen perusteella? Niinku joku AHDH. Niin AHDH, oliskohan semmosia? Mä en oo ite kuullut. Olisiko siinä tarpeeksi eroja tohon... Tarpeeksi eroja näihin... olotilan muutoksiin. Niillä on vissiin pitäis ehkä siitä tehdä lisää tutkimusta. Sitä ei oo vissiin paljon niin tehty tutkimusta just. Ei sitä oo paljon puhuttukaan oikein, että se on vähän tämmönen... Vähän tämmönen underdog-topikki. Joo, just silleen. Siitä joo. Mä voisin ottaa meille uuden niinku... mikä on niinku teidän mielestä normaali unirytmi, niinku mitä ihmisiä kannattaa seurata? Sehän on vaikea kysymys sikäli, että voidaan niinku lähestyä kaksi näkökulmasta. Tämmönen niinku yhteiskunnan näkökulma ja ihmisen luonnollinen näkökulma. Huonolla mielellä nukkumista vai enemmän niinku pitkäajan nukkumista? Niinku 9 tuntia vs joku 7 tuntia vai hyvällä mielellä vai
pahalla mielellä. Sehän on Kumpi niinku kiistatonta, tärkeämpi? että on tärkeää saada tarpeeksi unta. Varsinkin jos nukkuu liian lyhyitä yöunia niin kuin toistuvasti, mikä itselläkin on Joo. ollut välillä, niin se on niin kuin tosi huono. Sitten tämä hyvällä mielellä, pahalla mielellä juttu ehkä enemmänkin semmoinen, että se on niin kuin yökohtainen, että se on hyvä, jos sait viime yönä mentyä nukkumaan pahalla mielellä. Vähän siinä on tietenkin vähän tämmöisiä pitemmällekin kantavia vaikutuksia, ehkä yhtä paljon kuin tällä määrällä. Mutta sitten ei voi ajatella silleen, että aina on niinku absoluuttisesti parempi nukkua enemmän. Siinäkin on se raja, että pitää niinku osua siihen, löytää se kultainen keskitie siinä, että ei liian paljon eikä liian vähän. Et ehkä sitten jos on niinku ongelmia nukkumismäärän kanssa, että nukkuu niinku vaikka 6 tuntia joka yö, niin siihen kannattaa keskittyä. Se niinku priorisoidaan ykkösasiaksi, Niin, se on että niinku saadaan 2 nukuttua. eri maailmaa, että kumpikin on tärkeää, mutta kummankaan ei kannattaisi olla niinku pieni. Joo, kummankaan ei kannata olla Sitten toisen yläpuolelta. Ne on niinku silleen, että ehkä Pitää tämä vaihtelee eri ihmisille, just, että neille, jotka nukkuu sen 6 tuntia, niin niiden kannattaa panostaa siihen, että ne niinku saa nukuttua enemmän. Mutta sitten taas jos nukkuu ihan hyvin, että nukkuu vaikka 8 tuntia jossa, niin sitten sitä voi olla, parantaa. siinä niinku, tietenkin voi vielä niinku koittaa ehkä nukkua enemmän tälle 8-9 tuntia, mutta se on aika hyvä niinku määrä monille. Siinä vaiheessa sitä ei voi liikaa parantaa edes. Niin siinä vaiheessa, jos parantaa halua ja aina kannattaa haluta, niin sit sitä voidaan niinku parantaa näillä, just sillä, että menee vaikka pahemmalla mielellä nukkumaan. Mä väitän, että nämä niinku liittyy yhdessä niinku vähän yhteen. Kun sä nukut pidempään, niin sulla on myös enemmän aikaa niinku käsitellä niitä huonoja tunteita. Niinku eka sä mietit sitä hyvää asiaa, jos sä menit nukkuu hyvällä mielellä. Niin ehkä sen takia se on niinku overshadowattu nukkumisajalla. Sä niinku nukut pitkään, sit sulla on aivoilla enemmän aikaa prosessoida sitä huonoa. Mut jos sä myös menet huonolla mielellä nukkuu, se myös tekee vähän se sama. Se on niinku vähän Niin, se boosti. nukkuminen on tehokkaampaa, kun menee nukkumaan pahalla mielellä. Ei välttämättä tarvitse niin paljon unta. Toi voi olla totta, että joillekin se voi toimia niinkin, että vaikka niinku, ei nukkuisi tarpeeksi paljon, tai tuntuu, että ei nuku tarpeeksi paljon, väsynyt päivisin, niin voi olla kyse, että ei tarvi niinku, välttämättä saada enempää yöunia, vaikka se olisi hyvä, vaan sitä voi niinku kompensoida just sillä, että menee pahalla mielellä nukkumaan, niin aivot pääsee heti käsittelemään niitä pahoja asioita nukkumaan tehokkaammin. Ja sitten just seuraavana päivänä ei välttämättä tunnu niin väsyneeltä semmoiselta epävireiseltä, vaikka olisikin nukkunut vähemmän, just vaikka jos ei pysty nukkua paljon, joillain voi olla sellaiset niinku aikataulut, että ei niinku aikaa, joo. Niin sellaisissa tilanteissa voi olla tosi hyvinkin suositeltavaa kokeilla niinku panostaa siihen unen laatuun just sitäkin kautta, että menee pahalla mielellä nukkumaan. Niin onko se niinku onko se, jos vertaa suoraan, onko niinku parempi nukkua 7 tuntia esimerkiksi, tai 5 tuntia huonolla mielellä? Onko se niinku vaikutukset miettiä niinku kumpi on arvokkaampaa niinku loppuun? Sitä voidaan miettiä yksilötasolla, mutta pitää muistaa, että se vaihtelee eri ihmisillä. Niin, eli yhdellä se saattaa olla parempi nukkua niinku 5 tunnin yöunet, se menee pahalla mielellä nukkumaan, ja toisella se voi olla parempi nukkua 7 tunnin yöllä. Ja siksi kannattaa kokeilla itse. Niin, nukkuu 8 tuntia ja toisena päivänä 8 tuntia, niin joskus vaan herää virkeämpänä ja joskus vaan niinku vähän niinku masentuneempana, niinku haluaisi jäädä sänkyyn nukkuun lisää, koska ei käsitellyt kaikkea vielä. Niin, siinä on se paha mieli vielä niinku ollut käsittelyssä, ja sitten on just sen takia semmoinen vähän huonompi mieli siinä herätessä, että kaikki on varmasti just kokenut sitä, että niinku vaihtelee, se niinku vireystelee se niinku mieliala, vaikka on nukkunut saman verran eri kertoina. Et se on kyllä mielenkiintoinen juttu. Että niin palaten tähän Veetin Nakon kysymykseen siitä, että miten se kannattaisi se laadun ja määrän suhde sitten tasapainottaa, niin sun pitää itse löytää se täydellinen balanssi näitä. Niin. Kyllä, pitää tuntea itsensä ja ymmärtää, että nykyinenhän tämmöinen arki tää on aika kiireistä ja täällä ei välttämättä ihmisillä ole aikaa niin kuin miettiä tämmöisiä vähän syvällisemmän tason ratkaisuja, niin kuin se, että panostaa siihen laatuun nukkumalla
menemällä pahalla mielellä nukkumaan ja sitten vaan ajatella, että pitää nukkua enemmän, mutta ei pystytä nukkumaan enemmän, koska on niin kiireinen arki, niin ehkä se voisi olla niin kuin hyvä, että tässä modernissakin ajassa ihmiset pysähtyisi miettimään sitä ja niin kuin koittaisi soveltaa omaan elämään. Tämmöisen niin kuin pahan mielen nukkumisen. Tämä pahan mielen nukkuminen on overshadowattu koko tämän ajan, koska tyypit on kokenut samoja vaikutuksia siitä, että nukkuu vaan enemmän. Eikä sen takia tää tieto on jäänyt niinku niin taakse ajasta. Ja sehän on niinku tosi niinku varmasti, kun miettii, että miten niinku tää meidän väsymysongelma ratkaistaisiin, niin siinähän tulee ensimmäisenä mieleen se, että pitäisi nukkua enemmän. Että sitä niinku jotenkin luonnosta ajattelee, että se määrä on se ratkaisu heti, että pitää nukkua paljon. Niin, koska aivot ei käsittele sitä asiaa, että että sitä mitä aivot käsittelee on siellä. Anna kun mä koitan sanoa uudestaan ja paremmin. Aivot käsittelee semmoista, mitä itse ei pysty. Se on niinku semmoista, mitä ei pysty itse käsitellä, niin se on vaikea ymmärtää. Eikä sen takia siinä on niinku oletus, että ehkä jos nukkuu enemmän, niin se olisi helpottaisi sitä. Niin me ei ymmärretä sitä, että siinä nukkumissa on myös niinku semmoista selkeätä laatua. Ja sen niinku sitä enemmän vaan määrä ei niin, ehkä unen laatu johtuu siitä, että millä mielellä menee nukkumaan. Niin, se voi olla tosi hyvä vaikutus. Niin, kaikki muiset niinku ikäehdon ja eri niinku fyysisetkin asiat voivat vaikuttaa siihen. Mutta se mieliala voi olla niinku erittäin vahva osa-alue myös siinä. Voi kieltämättä. Sitähän on niinku, just kaikissa tutkimuksissa on niinku maailman sivu ollut just sitä, että kuinka se niinku nukkumisen määrä vaikuttaa, mihin kaikkeen se vaikuttaa, niin kuin terveyteen, fyysiseen hyvinvointiin, henkiseen hyvinvointiin, kaikkeen tällaiseen. Sitä on kuultu paljon ja se on ehkä ihmisten niin kuin mielessäkin semmoinen ensimmäinen asia, josta niin kuin yhteiskunnan vaikutuksesta. Se on helppo overlookaa. Joo, niin sitä ei ole ollut just paljon, sitä niin kuin tai niin kuin ei ole tuotu esille julkisesti ja niin kuin yleisesti tässä meidän. Toivottavasti se Vallensa tässä niinku tutkimus tuo tätä asiaa esille, että niinku ihmiset se olisi hyvä joo, niinku jos tästä mun mielestä pitää todellakin tutkia lisää tietoja. Ja lisää tutkimuksia laajemmista aiheista alueista. Joo, kyllä. Että ehdottomasti kannattaisi lisää tutkimusta tästä ja sitä voi niinku varmasti niinku jos oikeasti kiinnostaa paljon ja on niinku rahaa, niin sitä voi niin lahjoittaa tämmöisiin tutkimusorganisaatioihin, jotka sitten järjestää tämmöisiä tutkimuksia. Koska tässä on mun mielestä aika paljon potentiaalia. Tätä ei ole katsottu vielä yhtään oikein. Tämä on aika relatiivisen uusi asia. On, joo, ja sitä jos miettii, että vieläkin tutkitaan sitä unen määrää, että nyt nämä vähän missaa tänne. Uusia potentiaalisia, tiedätkö amnesiikoille, ne jotka ei oikein pysty nukkua hyvin yöllä. Niin joo. Olisiko niillä mahdollista jotenkin, että ne pysyy liian virkeänä aina? Niin. Jos sitäkin saataisiin ratkottua just tällä, että lopetettaisiin sanomaan niille, että nuku vaan paljon, nuku vaan enemmän, että se vaan, niin se on pitää vaan nukahtaa. Niille, se on varmasti vaikeaa niille. Joo, eihän se onnistu niin, että pitää löytää jotain niinku luovempia tämmöisiä toimivampia ratkaisuja siihen, että miten he oikeasti saisivat nukuttua enemmän, tai siis paremmin, sille, että ne ei ole niin väsyneitä. Ja se voisi olla just sillä, että ei niinku painotettaisi sitä unen määrää, vaan painotettaisi sitä, että nuku paremmin. Ja siihen saatettaisiin päästä sillä, että he menisivät pahemmalla mielellä nukkumaan. Mulle tuli teoria. Tiedätkö toi melatoniini on kemikaali, joka tulee niinku silmiin sitten kun on niinku nähnyt, on niinku pimeätä ympärillä. Onko se kuullut tästä? Joo, kyllä tää tiedetään. Tästä on silleen, että pimeässä oikeesti ihminen niinku tulee vähän niinku kokemaan surullisia niinku huonoja asioita. Se niinku sen takia lapset ehkä yhdistää se painajaisiin. Se on oikeesti se suru ja huonot mielet on se, joka tekee ihmisistä enemmän. Ehkä se on se, mikä erittää sitä, mikä se nyt oli, melatoniini. Niin se on niinku tommoset tummat harmaat ja ne on niinku masentaviksi ajatellut. Niin, sen takia tää ehkä on. Kun aivot yhdistää ne siihen ja sitten alkaa väsyttää. Ehkä se on ihan tämmönen luontainenkin yhteys, mikä aivot tekee niinku ihan just sen takia, että sit niinku yöllä pitää nukkua ja yöllä on pimeätä, niin sitten kun pimeys aiheuttaa sitä pahaa mieltä, herää niin niinku
talviaamuna sä heräät, niin eikö se tunnelma ulkona ole vaan surullista? Joo. Siellä on hirveän kylmää ja mustaa. Sehän siinä sitten tavallaan väsyttääkin. Sinne ei jaksais mennä, sinne ulos ei jaksais mennä, koska siellä on vaan huono tunnelma. Se tuntuu pahalta mennä sinne. Eikä sen takia tää... Niin vaan takaisin nukkumaan, eikä etan tarvitse mitään... Jaa. Se niinku tunne nukkumiseen vahvistuu siitä, että on huono olo ja huono, että on mieli siitä, että on... Ehkä niillä karhuillakin sitten talviunia nukkuessa tulee, jos niin vaan paha mieli siitä niinku talven maisemasta tällaisesta, että se niinku alkaa väsyttää. Ja se saa ne sit nukkumaan. Sen takia ne ei muuten vissiin tee sitä talviunta, jos ei oo talvea. Niin, eli se ei oo aikaan sidonnainen, vaan se voi olla just nimenomaan siihen, niinku, että tulee sitä synkkyyttä ja pimeyttä ja kaikkea tällaista, mikä herättää pahaa mieltä. Se voi itse asiassa hyvinkin olla näin. Että ne on niinku, se on semmonen luontainen, niin sitähän on just tässä tullutkin, että se on semmonen luontainen viesti keholta nukkumiseen, se paha mieli ja sehän käy ihan järkeä tällaisesta. Ai tässä kysyä, onko se taas biologisestakin näkökulmasta. Siinä pelissä yhtään progressia käynyt otaamisessa, että pääsin sinne testaamaan teoriaa. Jos tätä nyt tässä kyllähän vähän... tässäkin voi saada se huonon mieleen, jos me hävitään tää quote johonkin ärsyttävää syytä. Toi on muuten hemmetin hyvä pointti. Nythän meillä ei oo ketään täällä aluksella. Niin kun me kuollaan kaikki, niin kaikki menee. Meillä on 2720 kredittiä nyt täällä. Ja kyllä sen menettäminen jo jossakin tuntuu. Ja se olisi aika huono mieli, jos silleen tapahtuisi. Kieltämättä. Onko se jotakin muuta, mistä haluatte puhua niinku V-nakko? Onko sulla jotakin hauskoja mielipiteet vielä tästä? No. Mulla vois ainakin se jäi vähän ehkä, vai onko Veetillä? Kerro vaan. Nakolla? Ei mulle nyt tuu tällä asialla mitään mieltä. Joo, se jäi ehkä musta vähän niinku, sit kuitenkin vähäiselle tää meidän käytännönläheinen pohdinta, että just niinku teille katsojille, ne kuuntelijoille, että niinku miten sitä saisi sovellettua heidän niinku ihan oikeasti mitä tekemällä saisi sen pahan mielen nukkumaanmenon sovellettua. Eli just mitä tehdä, että voi kokeilla tätä. Me ollaan tässä painotettu sitä useampaan kertaan, että pitää niinku itse testata. Tehdä näitä kokeilla, miten se vaikuttaa itteensä. Okei. Mun mielestä on hyvä niinku löytää semmoinen asia, joka on tosi tärkeä, tai joka niinku tuo erittäin paljon niinku valuota sun niinku elämään. Sitten, sitten naturaalinen virheiden tekeminen. Eikö se ole just tämmönen? Se on niinku normaalissa elämässä tekee virheitä. Niin esimerkiksi jos sä tykkäät kutoamisesta, sä teet jotakin vahingossa väärin, niin siinä menee moti alkaa väsyttää naturaalisesti. Joo, juuri näin. Et ehkä siinä kannattaa just niinku pyrkiä löytämään joku tämmönen oma kiinnostuksen kohde, mikä on niinku tärkeältä tuntuu. Eikö se vaan olisi niinku joku kiinnostava asian kanssa viettäminen, no, tulee naturaalisesti ihminen mokaa, niin joo. Tai sitten se ei välttämättä tarvitse olla, että itse tekee virheitä mukaan. Voi vaikka, jos tykkää paljon vaikka jalkapallosta ja on joku joukko mitä kannattaa, niin voi katsoa vaikka heidän jonkun pelin. Ja sitten jos he häviävät, niin siitä tulee varmasti paha mieli. Ja ne pelitkin on usein illalla, niin katsoo sellaisen nukkumanmenoa. Sitten kun ne häviää, se on kannattama tiimi, niin siinä on hyvä paha mieli, minkä pohjalta mennä nukkumaan. Ja siinä saa sitä sitten testattua. Mitä nyt on aktiivisia pelejä siinä aikaan? Sä voit katsoa jostain YouTubesta, jostain netistä löytyy varmaan jotain vanhoja niin kuin häviöitä, jos tietää jonkun... Niin, joo, kyllä juuri. Ja sitten se on usein niin, että siihen pääsee niin kuin mukaan siihen peliin, että sitä ei niin kuin ajatella, että se on vanha peli, että se niin kuin näkee vaan sen peliä ja on niin kuin melkeinpä itse osana siinä, niin siinä saa jo sen tunnekokemuksen. Itsekin pelaamisen peli, niin kuin esimerkiksi pelaa perheen kanssa jokin lautapeliä. Joo, sehän voi olla hyvä just. Tulee surullinen olo, jos häviää. Sosiaalinen tämmönen kokemus, se on niinku tärkeä muutenkin. Ja sit just siinä todennäköisesti, tai se voi isolla todennäköisyydellä hävitä, jos siinä on useampi pelaaja. Se voi varmasti olla hyvä. Ja siinäkin myös se häviön syy ei ole välttämättä pelkästään sinun taito, joka saattaa olla vain niin sä ymmärrät sinun omasta taidosta, vaan jostain ihan tyhmästä syystä, joka tekee sitä vielä pahemman siitä mun mielestä ne expertit mun mielestä kutsuu tätä, jos se olisi greeni.
Joo, hei, Niin, mä oon kuullut. et miten greenimpi se niinku Joo. asia, jonka takia se häviää, sitä parempi, tai niinku sitä pahempi, Sitä- joo, siis- sitä parempi se tunne. Muistuttaa muuten siitä, pelasin, eikö ollutkin Nakko juuri sun kanssa? Pelattiin sitä jotain yhtä sellaista vähän hölmöä peliä Niin joo, Steamista. se Se nimi peli, oli Mobile Battle League. joo, sitä, sä olit katsomassa siellä, Lauri, niin se peli oli Joo. kyllä todella greeni. Et siinä kun niinku hävisi, niin se kyllä niinku tuntui tavallaan ikävältä. Oli niinku, ei ollut omassa hallussa. Ei ollut yhtä, vaikka tavallaan oli, mutta sitä ei kuitenkaan ollut, koska siinä saatiin niinku satunnaisesti ne power-upit. Niin Veeti sai sitten aina jotain hyvää. Veeti sai semmoista, millä pystyi niinku poistamaan objekteja sieltä. Mä pelasin Veetin kanssa. Se niinku meni tunteisiin ja halusi lopettaa ja heti halusi niinku pois siitä tilanteesta ja vaan mennä Yksi omiin oloihin ja ehkä sitä Niin. kautta nukkumaan. Joo, just tällä. Yksihän alkaa väsyttää näin. Ja tämmöisiä just peleihin liittyvää niinku joku tämmönen ei niinku välttämättä tarvii menettää mitään, että niinku vaan niinku kokee, että ei saanut jotain, ei saanut sitä voittoa. Niin, Oli se sitten oma voitto tai joku kannattamaan joukkueen kokee voitto. jotakin epämiellyttävää. Joo. Ja se on Niinku parempi tekee silleen, että se ei ole ruokaa, niinku mutta se ei omasta. onnistu täydellisesti. Ja se ei... Sitten, tiedätkö sä, kun se huono mieli niinku aiheuttaa, että huomenna tulee enemmän motivaatio se onnistamiseen joskus. Joo, eli siinä on sekin hyöty. Vartalo niinku tietää. Se niinku, ai nyt tää ei mennyt hyvin, anna kun mä teen paljon paremmin seuraavalla kerralla. Se on tyypillistä, että uudet asiat, kun ensimmäistä kertaa vaikka kokeilee jotain, niin ei onnistu niin hyvin. Niin jos on niinku semmoinen, että haluaisi vaikka niinku kokeilla jotain uutta, just vaikka ruoanlaittoa tai leipomista, niin sit voi niinku kokeilla sitä iltasalla, ja koska se on ensimmäinen kerta, niin se ei välttämättä onnistu, se hyvin todennäköisesti epäonnistuu, sit tulee paha mieli. Ja sit pääsee pahalla mielellä nukkumaan, ja sen lisäksi, että sai sen pahan mielen tälleen halutusti, niin tekee sen virheen, ja sit siitä virheestä oppii, ja sit sitä kautta niinku kehittyy paremmaksi siinä, oli se sitten vaikka leipominen tai ruoanlaitto. Virheen tekeminen niinku pistää sun aivot miettimään niinku overtimelle, niinku ne miettii, että miten tätä parantaa, miten tälleen tehdään, miten täällä saa. Niin, se tätä mä sanoin aikaisemminkin, se on se, että sä mietit sitä pahaa mieltä ja mietit miten se parantaa, niin se väsyttää aivoja ja nukahtaa paremmin. Joo, Niin, eli mä tässä on... puhuin niinku, niin silloin illalla, että se parantaa sun mieltä. Silloin sä niinku mietit kovemmin, että miten tää korjaa. Ja sitten niinku aivot miettii tää yön yli, mitä sä et ehkä ite pysty käsittämään. Niinku just jotakin tietoa, mitä sä et oo 100%. Niin sillä niinku uudetkin ideatkin luotuu silleen. Niin, mun mielestä ne tälleen tulee. Sen takia sä et ite tiedä niitä, vaan sun aivot tekee ne sulle. Se on joo, niitä sitten niinku pulpahtaa. Kuullut tästä. Eli sit kannattaisi varmasti just koittaa ajoittaa tämmöiset virhealttiita, tämmöiset hommat, missä saattaa epäonnistua niin iltaan. Ja sitä kautta saavuttaa sitten se todennäköisempi pahan mielikokemus. Sitten kun se pahan mielikokemus on tulossa muutenkin, niin saapahan sen sitten niinku iltaan, että siitä on se hyöty, että saa paremmat unet. Uusia ideoita. Joo, tulee uusia ideoita, se on niin kuin sen ympärille tulee vaan positiivisia asioita loppujen lopuksi. Niin, aivot alkaa keksimään, aivot menee overdrivelle ja ne niinku keksii mitä sä et vielä ole ite tietänyt. Tai ymmärtänyt, tai et ole niinku keksinyt vielä. Niin, ja ne niinku käsittää ne asiat sun puolesta, mitä sä et ite ymmärrä vielä. Kyllä, ja sitten ainahan jos nyt niinku oikeasti haluaa testata tosissaan sitä, että menee saa sen pahan mielen ja tällaisen unikokemuksen siitä, niin sittenhän voi niinku viedä vähän ekstriimimmäksi, vaikka sijoittaa paljon rahaa. Ja sitten ottaa aina tavaksi illalla katsoa, että miten ne on mennyt sijoitukset, että alkuhan ne varmaan menee vähän huonosti. Ja sitten huomaa, että on taas menettänyt vähän rahaa, ja sitä kautta tulee paha mieli. Ja tietenkin se on vähän huono, jos sitä rahaa alkaa oikeasti menettää, että se ei välttämättä ole hyvä. Siinä on myös sekin riski, että on mennyt hyvin ne sijoitukset illalla, ja sitten ei liian hyvin on yhtään mennyt. paha mieli. Kaikenlaisia tällaisia keinoja löytyy, ja varmasti kuuntelijalla on omiakin ideoita jo nyt tämän pohjalta, että miten tätä saataisiin omia personalaisia eri versioita ja
Niin, kaikilla on Kaikilla oma löytyy. elämä. Kaikki Se on niinku... oman elämän se on tuntee niinku itse hyvä parhaiten. tässä. Sä voit, niin, voit ite Toivottavasti tää keksiä. podcast on niinku autanut ymmärtää teidän omia tapoja tai jotain omia asioita, jonka kanssa voit olla sillä efektiivisesti mennä huonolla mielellä nukkumaan. Me tarjotaan tämmönen pohja, minkä Pitää vaan täyttää ne perusteella. lenkit omalla elämällä. Nimenomaan, koska eihän me voida tätä niinku räätälöidä kaikkien elämille, koska kaikilla on erilaiset tämmöiset, erilainen arki ja ikuisuus. erilaiset kiinnostuksen kohteet ja kaikki. Joo. Että kyllä. Joo. Onks sitten... Mitä Niin. Tässähän voisi onhan tässä vielä niinku, tätä voisi koittaa nyt, että jos jotenkin joku nyt ei ole kaiken tämän pohdinnan niinku näiden meidän argumentteja esitysten perusteella ei ole vakuuttunut tähän juttuun, mikä olisi jotenkin järjetöntä, koska kyllä tämä on selkeä juttu ja siitä tulee yhä enemmän tietoa, niin jos joku ei olisi vakuuttunut, niin sitä voisi niin oikeasti koittaa nyt vielä niin painottaa. Tietenkin meillä on vaikea, kun me ei voida kuulla, niin kuin, että mikä tässä olisi niin asia, niin. Mikä me koitettiin, tai siis tänne oli ilmeisesti jossain vaiheessa tulossa tämän koko teorian, tai koko niin ajatuksen tämmöinen vastustava henkilö, Kasper Toivonen, niin. Et sehän on vähän sama... Se oli meidän ideoissa tulemassa meille gestinä, mutta sille ei ollut kai aikaa. Joo, että sit tässä olisi vähän tämmöistä niinku vastakkaista näkökulmaa, moniäänisyyttä tähän podcastiin niin. Ja sitä kautta... No sitä kautta saattaa tulla esille jotain erilaisia ideoita ja osapuolta siitä aiheesta. Joo, ja sitten oltais voitu adressata niitä ongelmia, mitä he löytää tässä, koska se, että ei usko tähän asiaan, että niin kuin pahalla mielellä nukkuminen on paljon parempi kuin hyvällä mielellä nukkuminen, ja kaikki nämä, mitä me ollaan muutenkin selitetty tähän mieleenohjaan nukkuminen liittymistä, että siihen kun ei usko, niin se on vähän sama kuin usko, että maapallo on liitteä. Se on vähän järjetöntä, mutta sellaisia ihmisiä on, ja jotkut niistä voi ehkä vakuuttaa ihan perusjärkeviä, mutta toisia ei saa niin kuin vakuutettua millään, että sit siinä ei ole. Niin se on vähän se meidän oma niinku kesti, joka voi verrata, että se uskoisi, että maapallo on liitteä tänne. Mutta siis sitten taas opitaan ja voidaan todistaa silleen, että maapallo ei ole liitteä meidän omilla todisteilla ja faktoillaan. Koska me kokonaan uskotaan tätä ideaa. Tää on mun mielestä niinku revolutionary idea, tää on hirveän hyvä. Pitää nyt checkata taas vähän, onko siinä niinku mitenkään kuin pitkään siinä meidän CS:ssä, että voidaan mennä testaa sitä teoriaa selkeän voittajien ja häviöiden kanssa. Ei hitto, tää on nyt vähän källi, koska täällä on näitä koiria tässä pelissä. Niin mä en voi, mulla ei juttukin kesken, mun pitää olla hiljaa, kun ne ilmeisesti kuulee mun puheen. Ei. Vai kuuleeko, kun mä en oikein tiedä, osaan mä laittaa sen... Mä ollaan erikseen puhelussa, niin ei kuule. Mut nää niinku peliäänet, tai siis mun ääni kai kuitenkin menee tälle pelille. Se kuulosti siltä. No, osaako se laittaa jotenkin asetuksista jos silleen? on asetuksissa se push to talk moodi päällä, sit sä vaan et paina sitä nappia, niin sit ne ei kuule mitään. Mulla on nyt push to talk päällä, eli eikö nää mörötkään kuule? Kunhan sä et paina sitä nappia. Möröt ei kuule silloin kun muutkaan ei kuule, se on näppärää. Olisi voitu tehdä silleen greenisti, että möröt kuulee aina, vaikka ei tiimiläiset kuuliskaan, se olisi ikävä. Hyvä. Se olisi aika greeni. Se olisi aika greeni, ja jos me oltais siinä just tässä kuoltu, niin sit olisi tullut paha mieli ihan oikeesti. Tää on vähän varoittaa kysymys tosta, niin onko siinä niinku prosenttia tai jotain niinku... Tää on vielä aika alkuvaiheessa. Mä en tiedä miten se on näin hidas. Mun netti on muutenkin hidas, tämän prosessin, siis se on puolessa välissä. Mä luulen, että sä puhuit siitä tämän teorian tekemisestä, kun sekin on niinku... Me kiinnostaa millä prosentilla se on niinku tekemisissään tää uusi teoria. Koska tää on niinku... Onko se vaan niinku ihmiselle vaikea käsittää tää asia? Niin. Sitä on vaikea mitata prosenteissa, koska hän tämmöiset niinku monimutkaiset teoriat, jotka
sisältää paljon asioita, nehän ei niinku tavallaan tule ikinä valmiiksi, että niihin aina tulee lisää sitä tietoa ja tälleen, ja jossain vaiheessa on niinku aika semmoinen pitävä, että se on niinku aika hyvin ymmärretty ja aika aukoton, mutta silti siihen voidaan tulla lisätä. Tässä on tämä sunkkost fallasi käy järkeen, koska ihmiset on niinku aina miettinyt, että kannattaa nukkua enemmän, se auttaa. Mut nyt kun me tehdään tämmönen uusi idea on luotu, niin ihmiset ei heti halua muuttua siihen, koska ne on jo käyttänyt niin paljon aikaa siinä aikaisemmassa teoriassa. Kieltämättä voi olla joo. Siinä niin, kestää hetki, että se adaptoidaan. Se otetaan niinku tosissaan. Aivojen se plastisuus, aivojen plastisuus. Se, että niinku nämä vanhemmat ihmiset ei välttämättä niinku ymmärrä tai halua ymmärtää tätä. Niin, niiden aivot ei kykene uudelleen muovautumaan tämmösen täysin päinvastaisen ajatuksen. Tässä ihmiset ymmärretään ja voidaan muovautua tähän ideologiaan. Joo, ja se on meidän etu. Vielä nyt vanhempana voisi tulla omia ongelmia sitten. Se on uusia teorioita sillä, mutta se menee vähän tangentille, että aiheessa pysyen, niin tää teoria on nyt niinku kuitenkin lähtenyt ihan hyvin niinku kehitykselle ja tähän tulee koko ajan lisää tietoa ja näen, että kyllä musta tuntuu, että ihmiset nyt pikkuhiljaa alkaa tätä niinku uskomaan sisäistämään näitä ajatuksia. Ja sitä kautta tästä ehkä 20 vuoden päässä tämmöinen niinku yleisesti uskottu asia, että tätä ei niinku kyseenalaiseta enää. Samalla tavalla kuin nyt ei alkuperäisesti kuulitte tästä asiasta? Mähän on kuullut tästä, no siis se joltakin kaverilta vai? Kaveriporukoissa on ollut ja mä en niin skeptinen alkuun ollut, että olin mä vähän tietenkin skeptinen, mä en niinku silleen kieltänyt sitä ikinä, että mä oon yleensä tämmöisille uusille asioille aika avoin ja sit mä pyrin niinku miettimään, että onko tää nyt joku tämmönen läppä vaan vai onko siinä oikeasti jotain perää, että onko tää niinku oikea asia, että mä aloin tutkimaan tätä. Mä katsoin ja kyllä niitä löytyisi tähän tietoa ja mä kiinnostun tästä aiheesta. Mä olin jo niinku unia tutkinut tälle ajatukselle, niin tää on niinku tämmönen uusi haara tässä mun tutkimusuralla. Niin itse testaamaan ja sit sä huomasit sen vaikutuksia. Joo, siis mä testasin tätä melkeinpä heti, koska mä oon tämmönen kannatan tämmöistä empiiristä tutkimusta ja sitä, että itekin tehdään omat tutkimukset. Ja mä niinku huomasin ihan niinku vaikutusta siinä. Nuorempia haluu heti tehdä tämmöstä mitä kuulee, se on niinku uutta tietoa, se on niinku hauskaa oppia. Joo, ollaan niinku uteliaita ja tälleen. Uteliaisuus, joo. Mun mielestä niinku paras tapa on todistaa taas niinku kokeilla itse. Ei ole liian vaikea tehdä, se on niinku itse yrittää. Joo. Me yllytetään, että sä teet tälleen. Tää on niinku official yllytys meiltä nyt tänään. Joo, todella. Ja sitten Pro käsikin, että me yllytetään suomalaisesti tähän näin. Nyt on yllytys. VT on nakkoi tässä hyvä. Ja sittenhän mulla se tosiaan sen jälkeen, kun mä olin kokeillut sitä pari ekaa kertaa, mä sen uskoin ja ymmärsin, että mistä tässä on kyse, että ihan oikea juttu, ja siitähän sitten seurasi kaikki tää, että pelataan niin kauan, että hävitään ja tällaiset. Ja se oli ihan tällä kaveriporukassa niin yhteisesti ymmärretty asia, että näin on. Missä mietit, että tää nuoriso on oppinut ja pelkästään tää nuoriso? Onko se niinku... Onko tää jostakin TikTokista ensin haettu vai mistä? Ei. Onks tää joku TikTok-trendi vai onks tää jotakin sitä isompaa? Siis varmasti muutakin kuin vaan TikTok-trendi. TikTokissa tää mun mielestä tää idea on niinku päässyt leviämään jonkin verran. Siellä on niinku, tästä on kerrottu. Joo, tää on niinku semmoinen... Ihan muinaiset ideologiat ja tämmöiset ideat, että se jengi on niinku ihan ollut asia pitkään, mutta tämä on suosittua. Onko se niinku ongelma näillä vanhemmilla porukalla, että niillä on vaikea uskoa tätä uutta tietoa, kun se tulee? Joo, siinä on ehkä tämmönen anchor bias, että ne niinku just jää kiinni siihen vanhaan ja... Niin. Ja sitten ne niinku pitää sitä jotenkin oikeampana, sitä vanhaa kuin sitä uutta, vaan sillä perusteella, että se on vanhempaa. Et kun se on ollut pitempään niinku tiedossa, niin sit se on automaattisesti oikeampaa ja totuudenpitävämpää. Se ei tietenkään ole mikään oikea. Se on vaan tämmönen ajatusharha. Ihmisillä on kaikenlaisia ajatusharhoja.
jotkut aikuisetkin voi olla, että me ollaan nuoria, emme tiedä mitään, mitä me selitetään, mutta niinku, ne ei vaan voi niinku hyväksyä sitä, että me voidaan olla niinku oikeaskin tästä asiasta. Niin, niinku koska ne on itse meitä vanhempia. Niin. Musta tuntuu, että kaikki tulee jostain vanhasta katkeruudesta, että ennen joskus vanhat ihmiset tekee joku källinen väitti, että sä et voi tietää mitään, sä oot niinku meitä nuorempi. Niin, sehän on niinku just ennenkin ollut tosi vahvassa asemassa, että vanhempia tai vanhuksia kunnioitetaan näin, niin tietää paljon, koska niillä on paljon ikää takana. Me ei tiedä tosissaan idealta. Tässä tulevaisuudessa mun mielestä kyllä sen pitäisi olla tieto, niin kuin kaikki faktuaalinen tieto on tärkeintä. Joo. Niin kuin tämä. Joo. Niin. Tosiaan naurahdin tässä pelille äsken, kun pelasin niin älyttömän huonosti. Se nyt se ei liity tähän aiheeseen. Joo. Niin, nyt hostille kyllä kysymys, että kuinka paljon... Onks meillä tätä kuvausaikaa kuinka paljon varattu täällä studiossa? Niin kuin toi on hyvä kysymys. Kuvausaikaa vielä about... Ehkä... Me voidaan pelata rennosti vielä 6 minuuttia. Tässähän on nyt... Mutta se koko aikaa noin 6 minuuttia. Itelläni on nyt nauhoitettu tunti 40 minuuttia. Että okay. Tästä on tullut ihan kunnon podcast-episodi. Tästä on tullut ihan hyvä ja tässä on paljon asiaakin ollut. Ihan kiinnostava puheaihe tää. On kieltämättä. Harmillisesti, kun tästä nyt ei päässyt testaamaan muita pelejä tässä samalla, ettei päässyt meidän vierasti paikalle puhumaan vastaan. Tää oli kyllä... Tämä voisi olla tämmönen alustava... Lopetetaan tää peli sitten tähän Terronin jälkeen, niin kaikki shipille, ketkä on vielä elossa. Joo. Lopetetaan sitten, pidetään jälkipuheen nopeasti. Tehdään näin. Ja sitten eihän se tiedä, jatkossa voi tulla just enemmän semmoista niinku käytännönläheistä sisältöä, että testataan vaikka tätä asiaa. Kun nyt ei tosiaan saatu testattua millään peleillä tätä niinku tätä meidän niinku kokonaisasiaa, että saataisiin paha mieleen, mitä nyt kun mä niitä se saattaa niinku jälkeenpäin joskus myöhemmin tulla sitten enemmän valoa meiltäkin. Joo. Saattaa tulla lisää, en lupaa mitään, mutta täytyy nähdä, miten tää lähtee käyntiin tää. Minkälainen vastaanotto tähän saadaan? Joo. Toivottavasti. Saatais tämmönen questi tänne mukaan, eikä vaan expertit puhumassa. Joo, se voisi olla tosi mielenkiintoinen. Niin, ehkä tämän pohjalta joku muukin voi innostua, jos Kasperin ei tule. Perus Suomen kanssa. Joo, kansalle pitää antaa ääntä, se on tärkeää, koska heitä on suurin osa. Kansalle pitää antaa ääntä, niin ei voida vaan experit puhua jostakin asiasta, mitä muut ei ymmärrä. Se on niinku, kaikkien pitää ymmärtää tämä. Yksipuolinen, niinku jos me ollaan kaikki experttejä puhutaan tästä, me ollaan kaikki samaa mieltä tästä aiheesta. Joten niinku tää ei välttämättä niin monipuolinen. Joo, monipuolisuudenkin kannalta olisi tosi tärkeää varmasti, että saataisiin eriäviä mielipiteitä ja ajatuksia. Sitä kautta siitä saisi semmoisen laajemman kuvan. Se voisi olla vakuuttavampikin just sit, kun me saataisiin niinku vakuutettua semmoinen henkilö, joka on eri mieltä, että me saataisiin niinku sille perusteltua tämä asia suoraan, niin sitten niinku muutkin ihmiset, jotka on tätä ajatusta vastaan, ne niinku näkisivät itsensä täällä episodissa olevan, tai täällä podcastissa olevan vastustajan niinku roolissa ja pystyisivät sitä kautta voi niinku eläytyä siihen eläytyisivät hänen. Kun näkyy, että hän alkaa uskomaan tähän asiaan, niin alkaa nimenomaan just hyvä. Että se olisi niinku ehkä se olisi parempi. Mutta kyllä tämäkin on varmasti ihan pitää nää loppupuhe. Ai, Nakko lähti täältä pois. Mulla on Freezassa, en mä tiedä. Kuinka se silleen? Loppupuhe oli, että mä mietin, että oli ihan mukava episodi, että ehkä vois tehdä jatkossa lisää propacasteja jostakin muista aiheista. Joo, jos tää niinku oli... Jos tulee mieleen, niin pistä... Jättäkää kommentteja, pistäkää tosiaan. Ja tilatkaa kanavat, tilatkaa Procast-kanavaa. Näitä voi tulla just lisää tosiaan. Okei, mä vissiin suljeta pelin nytte. Suljetaanko vaan?
Mä Joo, laskelin tänne. Sammutaan tää recordingin samaan aikaan sitten tasalta, että saadaan helposti Tosiaan. yhdistetty ne sitten. Paitsi että mä en kyllä aloittanut tätä samaan aikaan. Mä en aloittanut tätä samaan aikaan ihan koska... Sen sä Joo. ainakin loput saitte sitten. Mitäs me lähetetään nää tiedostot muuten Ajelle vai kuka editoi tää? Mä voin. Nyt. No niin, mutta... Onks nyt tää... Kuvaatteko te vielä?